Tänään meillä on täällä ilo saada professori Marja-Liisa Manka puhumaan. Ja Marja-Liisa työskentelee Tampereen yliopiston johtamiskorkeakoulussa työhyvinvoinnin professorina ja tutkimusjohtajana muun muassa. Lisäksi hänet on valittu vuoden yhteiskuntatieteilijäksi ja sitten vuoden hyvän työelämän puolesta puhujaksi muutama vuosi sitten. Eli on erittäin ansioitunut tällä työhyvinvoinnin saralla. Tän enempiä mä en oikeastaan puhukaan, mutta sen sanon, että teidän kaikki kommentit ja kysymykset on oikein tervetulleita, eli niitä voi esittää koska vaan tässä tämän tilaisuuden mittaan. Ja jos haluaa mikrofonin, niin toimitetaan se, tai sitten riittää, jos puhuu kuuluvalla äänellä. Mutta ei muuta kuin tervetuloa ja oikein hyvää iltapäivää meille kaikille. Ja ole hyvä, Marja-Liisa. Kiitos. Älkää ihmetellä, kun mulla on kauheasti näitä laitteita nyt sitten, kun on sisäistä ääntä ja ulkoista ääntä. Tai mitä enää liian ollutkaan, mutta kuitenkin. Varmistusääntä ja hyvä, että on varmistusäänikin muuten sivumennen sanoen. Kun mulla on ääni ollut vähän käheää, kun mulla oli flunssaa viikonloppuna. Mutta ihan kiva tulla tänne Aalto-yliopistoon ja tärkeällä teemalla, joka liittyy työhyvinvointiin. Ja mukava, että ihmistä lappaa lisää vaan tuolta. Toivottavasti tulee kaikki paikat vielä täyteenkin oikein. Yleensähän me on totuttu aloittamaan vartin yli vasta, että siinä mielessä ollaan poikkeavia, kun aloitetaan tasalta, ettei ole sitä akateemista varttia. Ehkä muutama sana itsestäni. Vaikka tämmöinen, mä en tiedä miten mä oon sattunut liittymään semmoiseen slideshareen, semmoiseen, jossa kaikkia saa opastusta, että miten tehdä hyviä esityksiä. Ne aina neuvoo siellä, että pitää räväyttää heti alussa, ettei saa mitään jorinoita. Et ensimmäiset minuutit on tärkeät, jolloin sä saat vangittua yleisön mielenkiinnon. Ettei saa puhua mitään itsestä tai kuka on ja miten tähän on tullut, vaan heti vaan joku juttu päälle. Mutta meidän se jutun vähän tuonnemmaksi. Eli mä kerron kuitenkin vähän sen, että mitä tämä oikein on tämä meikäläisen työ. Elikkä mä oon ollut 9 vuotta Tampereen yliopistossa, nyt yli 9 vuotta. Ja tulin siihen 2004 tämmöiseen, niin kun kyselivät perään, mä olin silloin yrittäjänä, mä olin perustanut yrityksen Dosentrum Oyn, mä olin ollut teknisessä yliopistossa täydennyskoulutuskeskuksen johtajana tuolla Tampereella, tekninen korkeakoulu silloin, muutaman vuoden ja ajattelin, että nyt mä alan tekemään semmoista, mistä mä kauheasti tykkään, eli mä alan esiintymään ja pitää luentoja enempi ja tapaan ihmisiä. Ja sitten tuli tämmöinen pyyntö, että olisiko kiinnostunut työhyvinvoinnin professuurista. Ja itse asiassa oli jo semmoinen huhu kiertämässä, että Marja-Liisa Manka on kiinnostunut työhyvinvoinnin professuurista Valkeakoskella. Ja minä sanoin, että ahaa, että onpa kivaa kuulla, että semmoisesta on kiinnostunut. Ja eikä ollut yhtään kiinnostunut. Mä en yhtään pätkääkään kiinnostunut, kun mulla oli niin ihana työ, että mä ajattelin, että enkä minä nyt mihinkään yliopistoon taas lähde, että just on pois päässyt. Ja no sitten ei muuta kuin alkoi se hirveästi kiertää se tarina sitten ja lopulta sitten niin mä haluankin kiinnostumaan. Eli onhan se ihanaa, että voisi tehdä valtakunnan tasolla työtä, edistää ihmisten, helpottaa ihmisten elämää, tutkia semmoista, mistä se ilo syntyisi ja kuitenkin aika paljon näki sitä nääntymystä joka puolella, varsinkin yliopistossa, missä olin ollut pitkään työssä. Mä oon ollut monessa roolissa yliopistossa. No, sitten hakuprosessi tosin oli aika pitkä, koska siinä oli kaikki nämä normaalit jutut ja meni yli vuosi sitten, kun mä olin siinä oikeasti siinä työssä. Ja lahjaraha loppuu. Tämä oli lahjoitusvirka, eli Valkeakosken kaupunki, Metso, UPM, Saarioinen lahjoitti yliopistolle rahaa, muitakin pieniä, siellä oli SOK:ta ja mitä kaikkia, ammattijärjestöjäkin oli mukana. Ja tosiaan 2007 loppui lahjaraha, mutta eihän me siitä alettu itkeen, vaan alettiin kokoamaan rahaa sitten lisää. Ja tutkimus- ja kehittämisprojekteilla on leipämme hankittu. Meillä ei ole yhtään perusvoimavaroista rahoitusta. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että mä sain oppiaineen, tai meidän tiimi, en minä yksinään sitä saanut, vaan koko tiimi aikaiseksi nyt silleen, että tutkinnon uudistuksen yhteydessä meillä käynnistyi työhyvinvoinnin perusopinnot, jotka ovat kulmakursseja hallinto- ja kauppatieteilijöille, ja valtiotieteilijöille tietenkin voi osallistua. Ja mä luulin tammikuussa, kun peruskurssi alkoi, että 150 paikkaa oli varattu, että pantiin ilmoittautuminen, että paikat, että tiedetään montako tulee saliin.
niin melkein 700 oli kiinnostunut. Ja siis kaikista tiedekunnista, ei pelkästään meiltä johtamiskorkeakoulusta, vaan joka puolelta. Ja oli pakko alkaa tekemään karsintaa, koska 500 pystyn ottamaan. Opetustilat asetti esteen. Ja sitten jälkikäteen huomasin, että täytyyhän esseetkin korjata. Ja vielä asteikolla 1-5, että se oli aika duuni. Mutta noin 500 sitten suoritti ne ensimmäiset. Nyt on marraskuussa oman hyvinvoinnin perusteet. Että on tosi ihana, että asia kiinnostaa ja tämä idea kuitenkin on elänyt niin pitkään jo, että ajattelee, että voi opiskelijoille tarjota hyvinvoinnin tai tämmöisiä työyhteisövalmiuksia, niin se on tosi hienoa. Ja ehkä pikkuhiljaa saadaan valtion rahakin tähän, että mä ajattelen, että kun mä lupasin hommata rahat, että mä opetan ja me opetetaan, niin ajattelen, että sitten kun me ekana hommataan itse ne rahat opetukseen, niin sitten pikkuhiljaa yliopiston on pakko meille antaa, kun niin paljon hinkuaa sinne. Ja nyt on alkanut olemaan jo aika kivasti semmoista positiivista henkeä yliopiston piiristä. Ehkä me jossain vaiheessa saadaan ne jopa perusvoimavaroilla rahoitettua ne opinnot. Että tosi mukava. Toki sitten voi kertoa senkin, että nyt on ollut työstä vapaalla helmikuun alusta lähtien, koska mä oikeastaan näännyin sitä tuoksinassa viime syksynä niin raskaasti, että mä itse aloin olemaan heikossa hapessa ja mietin, että jos minä kerran opetan muille, että pitäisi olla innostusta ja työn iloa, niin kai minun itselläni täytyy lähteä katsomaan sitä ekaksi. Että jos mä oon tämmöisessä hapessa, että mulla alkaa tulla rytmihäiriöitä ja unihäiriöitä, niin enkä minä voi jatkaa tällä viisiin tätä hampaat irvessä työtäni. Ja onneksi tuli jalkaleikkaus. Eli mä putosin kuoppaan ja mulla meni nivelsiteet. Ja kaiken kukkuraksi oli hyvä sekin vielä, että leikkaus epäonnistui. Eli mulla meni turraksi koko jalkapöytä ja sitten hermo venähti, joka on tuskallinen toipuminen. Mulla oli pakko olla sairaslomalla ja mä sain katsottua itseäni peiliin ja pysähdyttyä. Ja siitä syystä sitten niin kuin ikään kuin ajattelin, että kun oltiin saatu tutkimusrahat tällekin vuodelle, mulla on 8 ihmistä tiimissä, että he pärjää siellä, niin minä uskalsin sanoa, että kuulkaa, että te näette, että mä oon aika heikossa hapessa, että mä tarvisin varmaan vähän vapautusta työstä. Ja mä tein anomukset sitten ja sain sitten virkavapaata nyt niin kuin vuoden loppuun. Mä oon ollut yrittäjä, mä oon niin kuin teen kivoja keikkoja ja näen ihania ihmisiä ja on ollut niin onnellinen ja tyytyväinen nyt tähän vapauteeni. Mutta palaan toki taas yliopistolle, koska kaipaan työkavereita vuodenvaihteessa. Koska työkaverit on se suola jokaisen työssä. Että on aika yksinäistä kiertää ympäri Suomea heittämässä keikkaa tai vastaavaa. Menee jonnekin Siilijärvelle junassa ja ynnä muuta vastaavaa. Tai Kajaaniin yrittää päästä Vantaalta eikä pääse, niin kuin viime viikolla kävi, kun lentokone ei koskaan sinne lentänyt ja 200 ihmistä odottaa mua siellä Kajaanissa. Että tässä on monenlaista juttua kohannut matkan varrella, mutta virkistävä. Tämmöinen tausta nyt sille, että on hirveän tärkeää katsoa itseään peilistä ja sitä, että jos tuntuu, että puuttuu jotakin työnilon pipana sieltä, niin lähtee miettimään, mitä minä voisin tehdä, että saisin sen, eikä vain hyytyä eikä tyytyä siihen. Koska työkyvyttömyyseläkkeellä on tällä hetkellä 250 000 ihmistä, paljastui eilen, kun Risikko avasi tämmöisen oikeastaan työsuojelun, oli juhlatilaisuus Tampereella, 40 vuotta täytti työsuojeluhallinto. Niin se on just sitä, että kun ihmiset niin kuin nääntyy, rasittuu, tulevat kiusatuiksi ja kuormitetuiksi ja sitä kautta sitten joutuvat lähtemään sairauslomille tai muualle, niin siinä voi käydä huonosti. No tämmöistäkö se nyt on sitten tämä avaus, että puhutaan työkyvyttömistä ja nääntymisestä ja kaikesta, kun tuommoista niin kuin iloteemaa pitäisi puhua. No perusasiathan ovat juuri näitä, jotka liittyy iloon ja siihen tunnistamiseen, miten me saadaan iloa aikaiseksi, mutta oikeasti niin täytyy meidän ongelmiakin silloin tällöin kohdata. Että jokaisen hommassahan niitä ongelmia on. Ja niistä selviää nimenomaan kohtaamalla niitä ongelmia. Eli tämä niin kuin idea tässä taustalla on se, että miksi meidän pitää puhua työyhteisötaidosta, miksi ne on tärkeitä, mitä niillä tarkoitetaan. Kun ennen puhuttiin alaistaidoista, niin minusta ei enää voi olla alaisia. Ainoastaan haudankaivella alamaisia, eikä muilla tänä päivänä. Että me ollaan niin kuin tasavertaisia ihmiset. Eikö meidän pitäisi puhukin uusista asioista, uusista käsitteistä, jotka on niin kuin nimenomaan työyhteisötaidot esimerkiksi, niin jolloin me saadaan uudenlaista virtaa asioihin. Mä käväsin tuossa aamupäivällä Espoon seurakuntayhtymässä. Siellä oli myös iso työhyvinvointitilaisuus, niin on tosi jännää, kun sielläkin niin kun ne käsitteet on aika
kiinnostavia, kun siellä sanovat sitten, että heillä on niin kuin tämmöiset työajalliset ja työajattomat, että jakautuu niin kuin kahtia työntekijät, on työajalliset ja työajattomat. Että sekin on aika merkityksellinen jako. Taikka semmoinen jako seurakunnissa, että kun yhdessä tilaisuudessa paljastui, että siellä oli hengelliset ja hengettömät, niin ne käsitteet kertoo kauheasti. Haudankaivajat oli hengettömiä. Ja nämä tämmöiset, jotka teki muuta kuin hengellistä työtä. Että aina aika ajoin täytyy tuulettaa käsitteitäkin sitten. Ja sen takia niin minusta tämä alaistaito jääköön historian romukoppaan, käytettäköön työyhteisötaitoja, organizational citizenship behavior in English paljastui. Ehkä siitäkin kerrotaan vähän enempi. Ja sitten mistä niin me saamme näitä taitoja, niin sehän on hirveän tärkeää. Kun mehän olemme aika tuppisuita oikeasti. Ja meidän on hirveän vaikea, siis kehuahan me osata retosta kehua, mehän kehutaan ihan kauheasti toisiamme, eikö vaan? Sitä me osataan, mutta että osattaisiin ottaa myös se negatiivinen asia, joka korjaamista vaatii puheeksi oikealla tavalla, niin ehkä me siihenkin tarvitaan valmiuksia. Ja se kuuluu myös näihin työyhteisötaitoihin. Eli tämmöinen paketti on tulossa, ja joka päättyy sitten vielä kaikki työn ilon julistukseen. Mä oon 7 vuotta julistanut iloa Suomeen ajatuksella, että me voidaan vaikuttaa, eikä kukaan ole ajopuu. Niin tämän vuoden teemasta haluan jotakin nostaa esille. Me aloitettiin Valkeakoskelta se. Ja keksin sen idean siitä kerran, kun olin yhdessä jumisessa, tai 2 jumia kokeneessa työyhteisössä. Ja kuljin iltalenkillä, juoksin. Ja mietin, että mitä ihmettä niissä työyhteisöissä voisi tehdä. Toisessa oli 12 vuoden jumi. Ilmeni sillä tavalla sitten loppuviimeksi, että oltiin sairaslomalla ja eihän ne oikein työtäkään jaksanut enää tehdä. Ja mitä kaikkea siellä oli. Ja toinen oli vähän helpompi, kun ei ollut niin pitkään tapeltu. Mutta kirjelapuin sielläkin vaiheltiin ajatuksia työkavereiden kesken, kun ei enää pystytty puhumaan suoraan. Niin minä juoksen siellä lenkillä, ja rasintunut, mitä mä nyt tekisin näiden ihmisten kanssa, niin yhtäkkiä tulee mieleen, että voi hyvänen aika, että ihan oikeasti, kuinka helppoa se olisi, jos vaan oivallettaisiin. Että nehän on ihan tavallisen ihmisen taitoja. Eihän siihen mitään tohtorin tutkintoa tarvita, että ihmisten kanssa pärjättäisiin, vaan se olisi puhumisen taitoja. Sitä, että uskalletaan puhua, kertoa asioista, ottaa puheeksi, siis semmoista perusasiaa. Ja helpottaa sitä kautta ihmisten elämää. Ja siitä syntyi tämä näin, että mä kirjoitin kolumnin päässäni työrauhan julistus, mitenkä minä kaikkia kutsun työhyvinvointitalkoisiin ja kuinka jokainen voi vaikuttaa, ettei kannata luovuttaa, että aina on toivoa jäljellä. No sitten siis tuli semmoinen tilanne, että mä ajattelin, että ei nyt paikallislehden kolumni Kangaslaan Sanomissa riitä, vaan soitin Valkeakosken kaupunginjohtajalle, että tulisitko julistaa työrauhaa Suomeen mun kanssani. Että käynnistetään semmoinen perinne, että aletaan julistaa työrauhaa, niin kuin Turusta joulurauhaa julistetaan. Ja hän sanoi, että no voihan tulla, jos ei tarvitse tehdä mitään. Ja Auvinen näin sanoi mulle, ja no mä sanoin, että no ei tarvitsekaan kuule, että tuut vaan seisoo mun viereen, että minä olen tehnyt jo tekstinkin. Ja sitten siitä se alkoi. Yhden kerran Helsingissäkin ajattelin Helsingin yliopiston juhlasalin toisen työn ilon julistuksen ajatuksella, että saataisiin Helsinkiinkin työn ilon julistus. Toista kertaa tai tuua, kun nimittäin onneksi ministeri oli peruunut, ei tullutkaan avaamaan 20 ihmistä juhlasalissa. Ja minä melkein mummojakin sieltä Senaatin torilta kävin kahville pyytämässä, että kun sadoille oli varattu tarjoilua ja minä ajattelin, että Helsinkiin nyt kaikki ryntäävät, kun Tampereellakin oli monta sataa työilojulistustilaisuudessa. Oli varmaan huono markkinointi vähäsen. Niin meitä oli aika kourallinen siellä ja nolotti oikein julistaa työrauhaa Suomeen. Mutta onneksi siellä oli kaikkia valtiokonttorin väkeä ja VM ja jotakin yliopiston porukkaa ja muuta, niin eikä tuo niin haitannut sitten. Mutta seuraavana vuonna oltiin kyllä Tampereen yliopiston juhlasalissa taas takaisin omalla paikkakunnalla. No, tämmöinen historia. Niin tämä työn ilon julistuksen ajatus on ollut mulla aina semmoinen, että kerran vuodessa edes niin kuin tämmöistä teemaa, näitä asioita nostettaisiin esille työyhteisössä. Että eihän me julistuksella mitään aikaan saada, mutta kumminkin ehkä niin kuin muistutuksena aina on olemassa. Ja esimerkiksi HUSsi nykyään järjestää työn iloviikon ja Joensuussa niillä oli työn ilotapahtuma ja ne tämän työn ilon julistuksen sävelsivät. Eli tästä tehtiin semmoinen karjalainen troke, kalevalainen runo tästä työn ilon julistuksesta ja ne perusti sinne lasarettilaulajat. Ja nyt helmikuussa siellä sitten oli työn ilon troke, jonka Pekka Porvali käänsi tästä työn ilon julistuksesta tämmöinen runon muotoon ja ne siellä sitten lauloi sen ja
siitä lähtien siellä on ollut tämä Lasaretti-laulajat. Kun mä kävin siellä Joensuussa, niin he kertoi, että he harjoittelee koko ajan kaikkia työn ilolauluja. Että näin. Ja aika tarpeen se muuten onkin. Tänä aikana, jolloin koko aika negatiivisesti puhutaan asioista ja aika toivottomalta näyttää ympäristössämme, eikö vaan? Muuten nyt on todella semmoinen, niin kuin Anne sanoi tässä äsken, että voitte kysyä ja keskeyttääkin ja puhua, että saataisiin tästä tämmöinen yhteisöllinen, niin kuin työyhteisötaidot ovat tämmöistä yhteisöllisyyttä, että jos teillä on jotenkin kysyttävää tai oivallusta tai muuta, joku ihana tarina, niin kertokaa. Mikrofonia tuodaan teille tai sitten voitte muutenkin ilman mikrofoniakin ehkä puhua, jos pelottaa sen käyttö. Kun olisi kiva semmoinen, että saataisiin semmoinen kiva fiilis tänne. Mutta mä haluan aloittaa yhdellä suomalaisella innovaatiolla tämän tilaisuuden. Ja te ette ikinä voi arvata, mikä se on. Mä kuulin aamulla tuolla Espoon seurakunnassa vastaavan esityksen, joka olisi ollut vielä parempi, mutta mä otin kännykkäkameralla, mutta mä en vielä pystynyt siirtämään sitä tänne, mutta mä näytän netistä yhden esimerkin tästä, mikä on suomalainen innovaatio, joka on levinnyt maailmalle. 2005 ensimmäinen tämmöinen on keksitty. Valittajien kuoro. Valittajien kuoroliike on lähtenyt Suomesta maailmalle. Mä annan pikku näytteen tästä Helsingin valittajien kuoron esityksestä. Mä katson, että kuuluuko tämä täällä, kun mä en kuunnellut äsken. No niin, ehkä tää tästä. Pitäisikö tuonnekin saada toi kuva nyt sitten jotenkin tuonne toisellekin puolelle, mutta jos minä puhun, niin joku voi hoitaa tuon tekniikan. Mä oon tottunut kotona aina näin sanomaan. Otin tämän sen takia, kun mä näin Retretissä toissa kesänä, kun siellä oli valittajien kuoroja pantu auditorioon niin kuin videolla esiintymään. Ja mä ajattelin, että tämä ei voi olla totta, että onko ihan oikeasti meillä tämmöinen innovaatio keksitty kuin valittajien kuoro. Et meillä joka paikassa aika paljon, kun puhutaan, niin me puhutaan semmoisella äänellä, että me jotakin haukutaan. Selän takana vielä aika usein. Ja kun junassa menin Tampereelta Helsinkiin yhtenä päivänä, niin eiköhän siellä ollut semmoinen tilanne, että tuli Hämeenlinnasta junaan 3 ihmistä, oli samasta työyhteisöstä ja siellä oli tehty joku asiakastyytyväisyyskysely ja ne alkoi sitä purkaa, että ei voi olla totta, että se tiimi, se sai parhaat arviot. Siis onko aikaa eletty auringolla? Se tiimi sai parhaat asiakaspalautteet. Siellä on tapahtunut joku virhe. Että ne alkoi hirveästi miettiä, että miksi ne on vääriä ne tulokset. Ettei ajateltu niin, että ihanaa, että se tiimi sai semmoiset hyvät tulokset. Että mahtavaa. Mutta niin päin, että kyllä siinä joku vika oli siinä kyselylomakkeessa tai sitten niissä vastaajissa tai jossakin. Saatika se, että kun me yliopistolla, voinko mä nyt edes haukkua meidän omaa yliopistoa? Kauheasti tuli 300 vapaata vastausta, kun sai työhyvinvointikysely, Varma teki työhyvinvointikysely. Ja siellä oli ihan hirveästi niin kuin erilaisia niin kuin
näitä erilaisia prosentteja arvosteltu, kaikkia hallintokuluprosenttien suuruutta ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja sitten meillä oli palautetilaisuus siitä ja siellä sitten niin kuin, ikään kuin meille sanottiin, että ne on niin kuin vääriä vastauksia, mitä sinne oli laitettu niin avoimiin, että ei niin saa tehdä, että laitetaan tuommoista kritiikkiä niihin vastauksiin. Ja kuitenkin kerättiin sitä, että missä olisi kehittämisen varaa. Ja minä niin kuin käytin puheenvuorot, anteeksi, että olisi kiva tietää, että minkälaisia ne olivat sitten ne avoimet vastaukset, saadaanko me joskus tietoa niistä. Niin sanottiin, että ei, että ne lähetetään sitten vain johtajille, niin kuin tiedekuntayksikköjen johtajille, että ne miettii, mitä ne niillä tekee niillä vastauksilla. No sitten pääluottamusmies sanoi, että hei, että kun hänkin olisi kauhean kiva nähdä, että voisi niin kuin ikään kuin miettiä, mitä me voisimme tehdä. Ei, että ne menee johtajille sitten, ja johtaja miettii sitten, mitä on. No se oli semmoinen strategia siellä sitten, mutta onko meillä niin kuin vääriä vastauksia semmoisia, niin jotenkin epäilyttää. No sitten mä aloin hirveästi miettiä sitä, kun kaikki katsoi muuhun, kun kukaan ei puhunut sitten siellä. Ja minä olin tullut mukaan keskustelutilaisuuteen. Mä olin ainoa puheenvuoron käyttäjä sen luottamusmiehen kanssa. Niin jälkikäteen ne sanoi, että eihän tämä mikään ole, että täällä ei saa puhua, mulle sanottiin. Että tämähän on niin kuin, että ne tiedottaa meille, miten työhyvinvointikyselyn tulokset on kertoneet. Mutta tämmöistäkin meillä voi vielä olla joskus. Mutta se oli jotenkin niin kuin varmaan joku, se oli niin hirveästi sitä kritiikkiä, niin se ei ehkä ollut kivaa sitten johdon näkökulmasta. Se varmaan oli näin. Niin. Mä haluaisin vaan kommentoida, kun sä sanoit, että täällä saa puhua. Saa puhua, ehdottomasti. Toi oli jotenkin niin koominen, mitä kerroit, kun aivan siis, että ei noin saisi olla, mutta oikeasti se todellisuus, niin usein, tai ei se niin harvoin ole tuommoisten, siis tilanteet vaihtelee ja ei ole mulla nyt ollut tuommoista kokemusta, että tuommoista se vähän sit voi olla pahimmillaan, että kun palautetta annetaan, niin sitten sitä ei ole saanutkaan antaa. Niin se osuu liian kipeästi sitten jotenkin siihen, vaikka niin kuin sitä kootaan sitä varten, että voitaisiin kehittyä. Ja musta on ihanaa, että kootaan palautetta ja minäkään en ollenkaan missään negatiivisessa mielessä käyttänyt puheenvuoroa, kun mä ajattelin, että hei, että mä haluan tietää, että mihin voi tarttua, että meillä on kauheasti kaikkia konsteja, mitä me voitaisiin tehdä näille asioille sitten. Mutta kyllä mäkin sitten hiukan vaikenin. Mä ajattelin, että ehkä parempi on olla tässä tilanteessa hiljaa, kun tämä oli ensimmäinen tämmöinen, kun oli järjestetty meille tämmöinen tilaisuus. Että ihan ihanaa, että meillä tapahtuu ja oikeasti niin meillähän on nyt se tilanne, että tuolla on standikin Varmalla, niin me ollaan saatu tietoa. Ja mä otin nyt tästä kyselystä hiukan niin kuin näitä yliopiston kehittämisen alueista asioita. Tätähän on nyt vuodesta 2011 tehty, että 11-12. Nyt meillä on 2013 kysely. Ja vähän yliopistot on saanut valita, mitä ne, niin kuin milloinkaan ne tekee. Ja me uusittiin tämä kysely, mä olin mukana siinä uusintaryhmässä, että katsottiin nyt, että niin kuin tavallaan ne on kompakteja, niin kysymykset, vähennettiin kysymysten määrää. Siellä on myös avoimia kysymyksiä. Jokainen yliopisto voi tehdä sitten itse sinne niitä avoimia kysymyksiä lisää, että saa tietoa. Idealla, että nyt systemaattisesti kehitetään työhyvinvointia, että semmoista positiivista on tapahtunut. Niin ihan selkeästi tämä toiveet johtamista kohtaan on sitä, että niin kuin kaikilla yliopistoilla on samantyyppisiä haasteita, että niin kuin tämmöinen avoimuuden kasvattaminen ja tämä johtajuus nimenomaan ymmärrettynä, niin kuin siellä on monella tasolla yliopistossa meillä johtamista. On strateginen johtajuus, on ylintaso, sitten on se laitos- tai siis tiedekuntataso, vähän eri tavalla nimitetään eri paikoissa, ja sitten on ihan se työyhteisötaso, lähijohtajuus. Ja se lähijohtajuus jollain tavalla koetaan, että se on kunnossa, mutta että ylimmän johdon liikkeestä ei saada tietoa. Että se on niin kuin se, että se on siellä kaukana ja etäällä. Niin siihen kohdistuu aika paljon toiveita, siihen johtamiseen tämän kyselyn mukaan. Ja just tämmöinen vaikuttamisen mahdollisuuksien kasvattaminen on tärkeää. Ja nimenomaan sitten koko henkilöstön toiveet, kun katsoo näitä viimeisimpiä kyselyitä, niin, ja katsoo niitä, kun siellä on niitä muuttujia monta, ja niitä kysymyksiäkin on aika mahdottoman iso määrä, niin toivottiin tämmöistä ammattimaista johtamista enempi. Toivottiin puheeksi ottamista enempi, että meillä jää tänne niin kuin käytäville hirveästi asioita eikä uskalleta viedä eteenpäin. Että jaettaisiin osaamista ja kokemuksia, voitaisiin kehittää uramahdollisuuksia. Tämmöinen palkitseminen ja henkilökohtainen huomioon ottaminen oli myös tärkeällä sijalla kehittämisen kohteena. Ja sitten taas esimiesten näkökulmasta ihan selkeästi havaitsi sen, että esimiestyöhön on aika vähän aikaa siltä omalta tehtävältä. Ja on hirveän vaikea keskittyä siihen, että hirveästi on erilaisia häiriöitä siinä esimiestyössä. Eli ehkä tämmöinen niin kuin kuvaa nyt tässä pohjaksi tälle yliopistojen työhyvinvoinnille, että
että meillä alkaa olemaan jo tietoa siitä kehittämisen kohteista. Ja toisaalta tämä yliopisto-uudistus sinällään on tarjonnut meille puitteet tämmöiseen tekemiseen, koska meillä on nyt mahdollisuuksia saada tietoa ja myös toimia eri paikoissa. Mutta erityisesti tässä, kun me ollaan totuttu elämään aika tavalla silleen itsenäisesti ja silläkin tavalla, että tämä on omanlaisensa asiantuntijatyöyhteisö, että me ollaan itse saatu päättää, mitä me tehdään ja muuta, niin kyllä meillä varmaan tämä työyhteisötaitojen teema on tärkeällä sijalla, että me sitä nostetaan esille, että me puhuttaisiin ja arvostettaisiin kaikkia ja enempi niin kuin kiinnitettäisiin huomiota siihen yhteisöllisyyteen ja sen kasvattamiseen, koska se on aikamoinen voima tämmöisenä aikana, jolloin ulkopuolella myllertää. En tiedä, mitä te sanotte näistä näin. Teillä varmaan on myös käsitelty näitä tuloksia. Eli onko nuo semmoisia teille tuttuja asioita, jotka tuolta nostin? Että vahvuuksia on paljon, just se lähitiimi koetaan vahvuutena yliopistossa, että se on niin selkeästi semmoinen, joka antaa voimia ja tuo iloa työhön. Mutta sitten nämä isommat puitteet on niitä, joihin toivoisi kehittymistä. No, tässä nyt oli tämä kuva sitten tästä yliopistopuolesta, mutta jos lähdetään nyt sitten liikkeelle, millä kukin organisaatio menestyy tulevaisuudessa, niin kyllähän nimenomaan se, millä me menestytään, on ihmiset jokaisessa työpaikassa. Eli se, että mitenkä te voitte. Eli itse asiassa mitä enemmän ollaan asiantuntija työyhteisössä, niin sitä enemmän me tarvitaan ihmisiä. Ja ihmisten innostuneisuutta, sitoutuneisuutta ja oppimiskykyisyyttä. Joku oivalsi, että iso, innostuneisuus, sitoutuminen ja oppimiskykyisyys, iso. No iso juttu tämä asia. Et sanotaan, että 50–90% joka ainoa organisaation arvosta tulee siitä tulevaisuudessa menestyksestä. Sen sijaan perinteiset tuotannontekijät, automaatiotekniikka 10–50. Mutta jos ihmiset ovat nääntyneitä, niin eihän sitä arvoa synny, koska silloin ei keksi uudenlaisia tapoja tehdä työtään tuo vaikuttavasti, ei opi, ei pysty ottamaan tukea toisilta vastaan, ei pysty olemaan työyhteisötaitoinen ja niin edespäin. Eli ne limittyy aika tavalla sitten ne sitten yhteen. Ja sanotaan, että Hamel Breen sanoi, että tästä inhimillisestä pääomasta ahkeruus ja älykkyys, niin sanottu älykkyys, perinteisesti mitattuna älykkyys, muodostaa 20%. 80% tulee tästä isosta. Eli mehän osataan nyt sitä ahkeruutta jollain tavalla arvioida, niin kuin kuvitellaan osaavamme, koska meillä on näitä kellokorttisysteemeitä ja ajankäytön seurantasysteemeitä. Ajatellaan, että kun on työssä se aika, niin se täyttää sen tehtävänsä silloin. Mutta eihän se nyt kerro sitä oikeasti, vaan sehän tulee jostain muusta se vaikuttavuus kuin siitä paljonko istuu työpaikalla. Eli me tarvittaisiin myös tämmöisissä erilaisissa mittareissa muutosta, jotta me pystyttäisiin menemään eteenpäin. Ja mä luokittelisin tämän arvon sitten sillä tavalla, että mistä tämä pääomalaji muodostuu, niin se muodostuu siitä, että se on tämä sosiaalinen pääoma, eli johtaminen ja yhteisöllisyys, työyhteisötaitoisuus, työyhteisön toimivuus, ne muodostaa ison limpin tästä. Sitten siinä on tuo psykologinen pääoma, joka tarkoittaa ihmisen pään henkistä kuntoa, joka voi olla myös tiimiin sitoutunut. Siinä on 4 ulottuvuutta, tämmöinen itseluottamus, self-efficacy, sitten toiveikkuus, optimismi ja sitkeys. Mä puhun muutaman sanan siitäkin. Ja sitten tämä rakennepääoma, että on pelittää, että on sujuvasti mahdollista tehdä työtä, että on työssä vaikuttamisen mahdollisuus, että sä koet voivasi vaikuttaa työhösi, niin nämä liittyy tähän inhimilliseen pääomaan. Ja oikeastaan näihin pitäisi nyt satsata sitten näiden kehittämiseen, koska jos näillä on näin suuri merkitys, niin näitä pitäisi sitten lähteä miettimään, mitä nämä käytännössä tarkoittaa. Meillä on olemassa tällä hetkellä 2–3 tutkimustakin näiltä alueilta. Me ollaan kiinnostunut tuosta sosiaalisesta pääomasta, aika lailla psykologisestakin, että meillä on erilaisia hankkeita juuri menossa näiltä alueilta. Ja itse mä oon ollut kiinnostunut noista molemmista kyllä pitkän aikaa. Ja meillä on yksi kirjainenkin juuri ilmestynyt, joka on netissäkin. Voin panna sen kiertämään yhden projektin puitteissa, jossa yhteisöllisyydellä menestykseen on tämä teema. Tämä löytyy netistä. Mulla on lähdeviitteet tuolla lopussa. Niin löytyy
tuonkin kirjan tiedot. Ollaan hirveästi tuotettu materiaalia nettiin näistä asioista kanssa, että voitaisiin edistää just tätä sosiaalista pääomaa. Samoin kuin meillä on psykologisesta pääomasta menossa nyt useampikin juttu. Meillä on Jamit-projektin puitteissa juuri niin kuntoutussäätiön kanssa, niin meillä on tällä hetkellä semmoinen osatyökykyisten 2 pilottiryhmää, joita me yritetään voimaannuttaa. Eli palaisivat työelämään ja me ollaan näillä 4 osa-alueella rakennettu oppimispaketteja. 2 päivää vaan lähiopetusta, sitten netissä ja keskinäistä tämmöistä sparraamista ja sitten oli toi seurantapäivä toukokuussa, että hirveän hyviä tuloksia saatu ainakin toistaiseksi, että kiinnostava alue. Tämä on myös omissa käsissä, me voidaan vaikuttaa. Jos teillä ei ole psykologista pääomaa, te ette pysty olemaan työyhteisötaitoisia. Koska jos ihminen ei luota itteensä, niin ei se voi toisiinkaan luottaa. Ja se lähtee täältä liikkeelle aika pitkälti. Että nämä on aika niin kuin tärkeitä asioita. Ja erityisesti jos ajattelee niin kuin johtoakin, niin olisi hirveän hienoa, että johto oivaltaisi tämän, että vau, meillä on mahtava porukka, joka pystyy tekemään mitä vaan, kun vaan annetaan se mahdollisuus heille liittyä yhteen, aikaa siihen tekemiseen, koska eihän me ilman aikaa pystytä ideoimaan eikä kehittymään eikä mitään näistä asioista oikeastaan toteuttamaan. Elikkä minä peräänkuulutan näkökulman vaihosta, jotta me pystytään jollain tavalla vaikuttamaan näihin asioihin, niin kuin yhteisöllisyyteenkin. Miksikö tämä? Ihan siitä syystä, että se, mihin huomio kiinnittyy, se kasvaa. Csikszentmihalyi sanoo jossakin tutkimuksessa tämä, mutta toki moni muukin. Se on vanha psykologinen lainalaisuus. Eli meidän jokaisen hommassa, työssä on tämä, että meillä on niin kuin näitä vetäviä tekijöitä, alaspäin vieviä, jotka imee meistä voimia, ja niitä, jotka nostaa ja innostaa tuota vaakakuppia, kun katsoo. Niin meidän pitäisi alkaa etsimään näitä voimaa tuottavia, ratkoa ongelmia samanaikaisesti. Tämä ei tarkoita silmien sulkemista ongelmilta, kun meillä on niitä ongelmia yliopistossakin, joita täytyy ratkoa. Mutta että jotenkin niin kuin tämä valituskuorojen vähentäminen olisi minusta tärkeää. Että ei niin hirveästi keskitytä siihen, mikä mättää, vaan siihen, mitä me voimme oikeasti tehdä näille asioille. Mulla on hirveän hyvä kokemus. Mun työhyödyllinen korkeakoulu oli Saarioinen Oy, jossa mä olin koulutuspäällikkönä. Mutta otettiin Saarioisiin 90 työuria jatkamaan. Aika edistyksellinen yritys muuten. Mä sain vapaat kädet tehdä mitä vaan. Ja harvassa työpaikassa saapi. Vapaat kädet siellä mä sain. Ja oikeasti aloin miettiä, että mistä se johtuu, että työntekijät sairastaa niin kauheasti. On paljon pois työstä ja ovat kauhean kyynisiä. Ne sanoo mulle, älä tuu vouhottaan, ei täällä ennenkään ole voinut mitään saada aikaiseksi. Täällä on turha yrittää, ei meitä kuunnella, ei meidän ehdotuksia kuunnella. Tyhjä vaiva. No mä ajattelin, että mistä nuo oikein, miten nuo noin pahansisuisia ovat. Ja sairastaminen oli niillä ikään kuin hallinnan tunteen tuoja negatiivisella tavalla. Ne pystyi sairastumaan halutessaan, siis ei se ollut tietoinen, vaan se tuli se joku päänsärky sitten tarvittaessa. Et se ei ollut mitenkään pahasti sanoa heistä, mutta niin tavallaan se organisaation kuului siihen kulttuuriin tämän tyyppinen. Ja minä sitten Seligmanille kirjoittamaan Amerikkaan, että saanko minä käyttää sinun testiä optimistinen vai pessimistinen ajattelutapa. Että minä nyt käyttäisin sitä lähettämässä, kun sinne tulee uusi muovilaatikkoprojekti, että 100 ihmistä testaisin lähettämästä. Testasin testillä 74% melko tai erittäin pessimistisellä ajattelustrategialla varustettu ja 8% positiivisella. Seligmanin hypoteesi on, mitä pessimistisempi ajattelustrategia, sitä korkeampi sairauspoissaolo määrä, sitä enemmän passiivisuutta, sitä enemmän ryhmän mukaista käyttäytymistä, sitä matalampi tavoitettaisiin. 74%. Hei, onko lähialueen pessimistit A hakeutunut Saariosta lähettämään työhön vai B, onko se organisaatio tehnyt heistä semmoisia? Ja tämähän hypoteesi tarkoittaa sitä, että jos sulla on aina joku, joka tietää sinun puolestasi, sinusta kasvaa passiivinen, pessimistinen, joka ilmenee sitten korkeampana sairastavuutena ja tämän tyyppisinä ilmiöinä, negatiivisina ilmiöinä. Ja sehän siellä oli, koska siellä oli aina esimies, joka tiesi kaikkien puolesta ja komensi ja käski ja päätti. Hyvin hierarkkinen, autoritäärinen johtamissysteemi silloin oli. Ja näin ollen ihmiset oli tottunut, ettei saa vaikuttaa, eikä saa ääntänsä korottaa. Saatikka olla työyhteisötaitoinen, silloin oli alaistaitoja, kyllä ne oli, eikä niitäkään oikeastaan ollut ollenkaan.
se askel siitä, kun se vie jopa opittu avuttomuuteen, niin askel siitä skarppaamiseen niin on aika iso. Että sä alat niin kuin oikeasti uskoon, minä voin vaikuttaa, minä voin avata suuni, minä voin puhua, minua kuunnellaan, me voimme yhdessä ideoida, me muutetaan tämä toimintatapa, me saadaan työstä paljon kiinnostavampaa ja vaikuttavampaa. Niin kyllähän se on aika niin kuin työn tulosta, pitkän työn tulosta, ettei se käy näin, että muuttukaa, nyt teillä on mahdollisuus puhua. Piste. Ei, vaan paljon enemmän tarvittiin siihen. Onnistumisen kokemusta, pikkuhiljaista kuuntelemista, vaikutusmahdollisuuksien kasvattamista, kyselyä, puhelua ja näin edespäin. Ja mähän väittelin itse broileriteurastamon kehittämisestä, eli siellä piti työn tuottavuuden kasvaa 100%. Entisillä resursseilla piti tehdä, niin 18 000 kaulaa katkaistiin silloin alussa, ja projektin jälkeen piti katkaista 40 000 kaulaa päivässä samoilla ihmismäärillä. Ja sairastamisen piti vähentyä ja työn tosiaankin ja hyvinvoinnin kasvaa. Eikö ole kiinnostava haaste? Että kyllä siinä niin kuin alkoi jo soittelemaan professoreille. Soitin tekniseen korkeakouluun ja kysyin, että ketä minä voisin käyttää apuna. Markku Mattila oli silloin sillä työturvallisuuden proffana ja sanoi, että ei hän kuule tiedä, että soita Ruottiin, että siellä on semmoinen professori, joka tietää sairastamisesta. Ja se tuli käymään Saarioisella silloin ja kierrettiin se tuotantoprosessi hänen kanssaan läpi, että yksi poika heitti kananlaatikot liukuhihnalle. Seuraavassa kohtaa 3 poikaa nosti kukin 6000 kertaa kanan pää alaspäin kuljettimelle. Ja seuraavassa kohtaa yksi katsoi 18 000 kertaa, että kaula oli katki. Ja sitten seuraavassa kohti 6 naista kiskasi suolet kukin 6000 kertaa. Paula Liukkonen, professori, pyörtyi takahuoneeseen tämän jälkeen ja lattialta sanoi, että no miten tätä voi kehittää. No mä sanoin, että Ruotsista asti sinut tänne völjättiin, että meille kertomaan, että miten se olisi mahdollista, että no otetaan toinenkin professori, se sanoi. Ja Pekka Ruohotie sitten Tampereen yliopistosta niin tuli käymään ja minä kerroin probleeman, niin hän sanoi, että tutki itse parhaiten opit. Ja niin minä sitten lähdin opiskelemaan, jatko-opiskelemaan ja väittelin sitten top-tiimi kohti tuottavaa, oppivaa, positiivista työyhteisöä tiikerin loikalla ja kukon askelin. Eli se tiikeriloikka tarkoitti sitä, että ei voinut olettaa, että olisi vain nopeampaa tehty työ. Että 13 000 kertaa olisi nostanut se poika sen kanan kuljettimelle siellä ja kiskottu suolia, vaan täytyy niin kuin tapahtua organisaatiossa. Ja lähdettiin liikkeelle nimenomaan siitä, että ekana kysyi, mikä lisäisi teillä työhyvinvointia. Puukot olisi terävät, kanat ei tippuisi kuljettimilta, terotettiin puukot, korjattiin koneet. Sen jälkeen päästiin näihin vuorovaikutustarpeisiin. Eli miten me puhumme toisillemme sievästi, eikä silleen, että on sulla kauhea niska, niin kuin ne pojat sanoi. Tai sitten ne laittoi pukuhuoneen kopioveen semmoisen lapun, kun yhden kaverin tyttöystävä oli sairastunut, niin se oli päivän pois työstä. Niin ne laittoi sen keltaisen lapun siihen oveen, että ämmä. Eli se oli sitä vuorovaikutustaitoisuutta siellä. Eli että se oli hirveän niin kuin ämmämäistä, että tyttöystävän sairauden vuoksi oli pois työstä. Että kyllä muuten saatettiin sairastaa, mutta ei tommoisen syyn vuoksi. Ja pikkuhiljaa sitten siellä tehtiin sitä kehittämistä. Ja itse asiassa juuri 30% väheni sairastaminen sen projektin jälkeen ja työhyvinvointi kasvoi kaikilla muuttujilla mitattuna. Ja hihnan läpi kulki 45 000 kanaa päivässä. Eli se oli mahdollista se muutos. Se tarvitsi sitä harppauksellista oppimista, eli tiikerinloikkaa, eli sitä, että nähtiin uudesta perspektiivistä asiat. Että siellä herättiin horroksesta, opittiin puhumaan toinen toisilleen, rakennettiin tiimimäinen toimintatapa ja luovuttiin siitä hierarkkisesta johtajuudesta, koska sekin kuuluu tähän. Että ei työyhteisötaitoja voi olla ilman tämmöistä jaettua, valtuuttavaa, vastavuoroista johtamista. Että sitä me tarvitaan siihen. Eli tämmöinen avuttomuudesta meidän pitäisi päästä tämmöiseen avuliaisuuteen. Siihen, että me niin kuin ikään kuin katsottaisiin vähän toisesta näkökulmasta näitä asioita. Haettaisiin ratkaisuja ongelmiin, ratkaisukeskeisyys ennen kaikkea tästä näin eteenpäin. Lähdettäisiin miettimään sitä, että mikä on hyvin, mikä auttaa jaksamaan, mikä kantaa eteenpäin. Ja tässä taustalla on tämmöinen, tuo Fredriksson kävi täällä muuten Dipolissakin, oliko se toissa kesänä vai kolmanna, kun toi Esa Saarinen sitä kutsui tänne. Eli hän on tutkinut aika paljon juuri tämän myönteisyyden merkitystä vuorovaikutuksessa. Ja
meidän tarkkaavaisuus riippuu siitä, ollaanko me myönteisessä vai kielteisessä mielessä. Tarkkaavaisuus kutistuu, kun me ollaan kielteisessä mielialan vallassa. Esimerkiksi negatiivinen stressi esimerkkinä. Me ollaan kehokireitä. Me ei nähdä kuin pikkuasia. Me nähdään tuosta naisesta noi huulet tai kasvot. Mutta kun me ollaan rentoja ja rauhallisia, niin meidän näkökenttä laajenee, me nähdään kaikki taustan yksityiskohdat. Eli kiireisenähän me ei pystytä myöskään puhumaan eikä dialogiin kyetä toistemme kanssa, koska me ei niin kuin millään pystytä siihen. Meidän tarkkaavaisuus anna myöten. Huomaan sen siitä, kun meillä on ollut tämä LEAD-EMO-projekti Aalto-yliopiston kanssa, tutkimusprojekti. Mikael Saarinen on ollut ja sitten muitakin tutkijoita täällä, Mikko Salminen ja muita kumppaneita täältä sitten tuossa mukana. Niin kun Mikaelin kanssa käveltiin Tampereella, niin sanoi, että Marja-Liisa, että ootko sä stressaantunut? Mä sanoin, että mulla on hirveä paine päällä, ihan kauhea paine. Sä oot ihan kuin linkkuveitti. Eli mun niin kuin pallea on kireä silloin, kun mä oon stressaantunut. Ja rentona niin kuin, sä oot ihan erilainen. Ja se menee itsestään linkkuun. Eihän mä näekään muuta kuin maan silloin, kun mä oon linkussa. Eli tämä laajentuu. Tämä antaa meille mahdollisuuden olla luovia, keksiä uusia ratkaisuja, ottaa tukea toisilta vastaan, olla sitkeitä, luovia, joka näkyy meidän elämäntyytyväisyydessä ja onnellisuudessakin. Ja just tämmöistä, jos ajatellaan, että meidän pitäisi saada niin kuin kontaktia toisimme, niin se vaatii myös tätä tämmöistä luovuutta ja sitä, että me ollaan tämmöisiä rentoja, rauhallisia. Et siinä kiireessä, jos meillä on kauhea kiire, niin ei me ehitä kuuntelemaan. Me koko ajan ajatellaan, mitä meidän seuraavaksi pitäisi tehdä. Ei me olla läsnä siinä tilanteessa. Olen avioliitossa muuten huomannut aika usein sen, että ei kuuntele sitä toista, vaikka se olisi kauheasti asiaa. Että on hirveän niin kuin semmoinen ajattelija, jota omaa ja keskeyttää toisen lauseen. Näin edespäin. Kyllä se huomauttaa siitä heti. Sä enpä sanokaan loppuun tätä asiaa. Et sä vielä, vaikka 40 vuotta ollaan tunnettu, et sä vielä tiedä, mitä mä aion sanoa seuraavaksi, mutta en sano, kun kerran et kuuntele. Se sanoo, että me tarvitaan tämä avaaja. Ja tässä on yksi sellainen pieni motiva yhden esimerkin, että jos joku on enemmän kiinnostunut tästä, että miten voisi lisätä sitä rentoutta, rauhallisuutta, niin tämmöinen IT-alan tutkimus tehtiin yhdessä yrityksessä, jossa 2 asiaa tehtiin eri tavoin kuin aikaisemmin. Eli heille opetettiin tämmöiselle porukalle tämmöinen meditaatiotaito, rakastavan ystävällisyyden meditaatiotaito, jota Fredriksson viljelee. Se ei liity mihinkään uskontoon. Ja tätä samaa, mä sanon myöhemmin sen, mutta tämä oli semmoinen, että opeteltiin ekana ajattelemaan myönteisiä ajatuksia itsestä, myötätuntoisia ajatuksia. Seuraavaksi läheisistä, työkavereista, työpaikan nilkistä, jos sattuu olemaan semmoinen tympeä tyyppi, niin sitäkin ajateltiin suurella myötätunnolla. Ja vähän laajennettiin koko aika näitä ajatuksia niin kuin koko ihmiskuntaa koskemaan. Eli 9 viikkoa tätä treeniä. Ja sitten kiinnitettiin huomiota positiivisiin emootioihin, eli juuri näihin myönteisiin tunteisiin, nettiin kirjattiin näitä. Niin kiinnostava tulos tästä oli se, että näinkin pienillä operaatioilla saatiin aikaan 18 resurssissa positiivinen kehitys. Suoraan myönteiset tunteiden, että tarkkailtiin niitä, niin lisäsi sitten tämmöistä niin kuin läsnäolotaitoisuutta. Mindfulness on hyvin tunnettu termi tällä hetkellä. Eli mindfulness tarkoittaa nimenomaan läsnäolotietoisuutta. Siinä, että sä oot nyt tässä tilanteessa, että sä et ajattele menneisyyden murheita tai oot tulevaisuuden kaikkia haasteita kattelemassa, vaan sä oot niin kuin tässä rauhallisesti läsnä, kuuntelet toista. Ja monta muuta juttua, mutta myös elämäntyytyväisyyden muutos musta oli aika merkityksellinen, että tämmöinen itsenäisyys, tavoitteellisuus, myönteisyys lisääntyi tässä samalla. Että näinkin pienellä, että tästä voisi ottaa itsellensä, jos ajattelee, että jotakin voisi poimia itsellensä, niin mindfulnessista on hirveästi tietoa. Ja meillä esimerkiksi on tuolla tämmöisessä paikassa kuntoutussäätiö, kuntoutussäätiö.fi kautta punk. Meillä on se punk-projekti kuntoutussäätiön kanssa, niin siellä on materiaalit sitten yläpalkkina. Sieltä löytyy semmoinen opas, oman hyvinvoinnin lähteelle, ohjaajaopas. Niin siellä on semmoinen 5-päiväinen kurssi, jossa pyrittiin voimaannuttamaan näitä ihmisiä.
olemaan vähempi murehtimatta ja sitä kautta niin kuin tämän tyyppisiä. Jos on kiinnostunut tuosta, niin tuolta löytyy lähde tähän samaan. Ja tätä samaa muuten käytettiin sitten, tuo USA-merijalkaväki muuten pilotoi parhaillaan sitä rakastavan ystävällisyyden meditaatiota. Että armeijan tuleville niin opetetaan tämmöistä rauhoittumisen taitoa, jotta ne pystyy stressitilanteissa reagoimaan oikealla tavalla. Niin se on minusta tosi kiinnostavaa juttu, että ne yrittää nyt tämmöisiä, siellä on kaikkia joogamaista venyttelyä ja muuta tämmöistä siellä kokeiltavana, just näitä Fredrikssonilaisia juttuja. Mutta se näkökulmanvaihdos konkreettisesti voisi tarkoittaa tätä näin, että Lahden päiväkodissa niillä oli murinalaatikko, johon pantiin valituslaatikko kahvihuoneen pöydällä, johon saa laittaa kaikkia valittamisen aiheita, mutta kun ne kuuli yhden luennon näkökulmanvaihdoksen tarpeesta, niin ne vuorasi sen uudella paperilla ja hyvän meille laatikoksi käänsivät sen laatikon. Ja se on nyt kahvihuoneessa. Hän lukee sieltä kaikkia, se tulee lasten kaikkia sutkautuksia ja ihania tapahtumia ja vanhemmilta positiivista palautetta ja työkavereiden kehua sun muuta. Ja aika kiva avata aina viikon alussa semmoinen laatikko ja alkaa se viikko sitten sitä kautta. Niin tulee se myönteinen fiilis. Itse asiassa voitaisiin nyt testata tämä näin täällä. Kertoisiko joku semmoisen myönteisen asian, mitä itselle on tapahtunut? Siis ei tarvitse olla tähtihetki työssä välttämättä, mutta onko työssä joku tähtihetki ollut, taikka henkilökohtaisessa elämässä, niin kertoisitko sen nyt tässä näin? Otetaan vähän tämmöisiä myönteisiä. Tehän saatte olla ihan rauhassa täällä, että älkää kattoko minuun, jos ette halua puhua. Mutta jos joku haluaa puhua, niin katsoo minuun, niin voisi kertoa. Tai spontaanistikin jopa voisi revetä kertomaan jostakin ihanasta asiasta, mitä on sattunut. Hei, ihana! Mä voisin kertoa, että tämä ei ole sattunut mulle, mä en nyt keksinyt, on mullekin varmaan ollut tähtihetkiä. Mutta työkaveri just kertoi viime viikolla, että kun hän meni aikaisemmassa työssä, meni uuteen työpaikkaan, uuteen työyhteisön töihin. Ja hän huomasi, että siellä ei ihmiset tervehtynyt toisiaan aamuisin eikä muulloinkaan. Ja sitten vahtimestareita ei niin kuin noteerattu eikä siivoja. No sitten tämä mun työkaveri kertoi, että hän oli sitten ensimmäisellä viikolla siellä työpaikalla jossain kokouksessa, missä hän oli esittäytynyt, niin hän oli sanonut, että mulla olisi sellainen toive, että jatkossa kaikki tervehtisivät toisiaan ja että myös siivoojat ja vahtimestarit huomioidaan. Ja siitä lähtien kaikki siellä työpaikalla oli alkanut tervehtiä toisiaan, että se meininki oli muuttunut välittömästi. Sen ansiosta, että tämä mun työkaveri niin oli tämän nostanut esille ja mä sitten kysyin, että no mihin rooliin sä menit sinne töihin. Hän oli mennyt ihan sihteeriksi vaan, että ei edes miksikään päälliköksi. Että hänellä oli pokkaa ja sillä oli vaikutusta. Tämä oli mun mielestä tosi hieno juttu. On. Koska kaikkihan on tarpeellisia siellä työyhteisössä. Esimerkiksi mulle kävi sillä tavalla, että kun mun oli niin vaikea olla sairauslomalla tosiaan sen jalkaleikkauksen jälkeen, kun mä ajattelin, että eihän mun niin pää kipeä jalka vaan, että kai mä nyt sitten voisin niin työpaikallakin käydä. Miten mä voin käydä työpaikalla? Toki mä en pystynyt silloin ensimmäiseen 2 viikkoon käymään, kun mä olin niin kipeä sen hermon takia. Mutta sitten kun mä pystyin, niin en mä olisi pystynyt, mutta mä piipahin siellä ja valitin vahtimestarille, että eikö se olisi mitään konstia, että mä saisin auton lähelle hissiä, että mä pystyn konkkaan. Joskus, että mun olisi kiva käydä tuolla työpaikalla, niin että ei meillä kyllä mitään lupaa ole, mutta mähän voisin kirjoittaa sulle huoltopysäköintiluvan. Hän kirjoitti huoltopysäköintiluvan mulle, mä sain siihen nurmikolle pysähtyä hissin viereen. Voi että, ihana keksintö. Niin mä sain kuitenkin käydä muutaman kerran työpaikalla. Ja mä olin tosi kiitollinen ja mä vein heille sitten isot kakut sinne. Kun mä ajattelin, että heti kun mä tuun takaisin sairauslomalta, niin mä sitten vein sinne kakut sinne vahtimestarin koppiin. Että kiitoksia, että oli ihana, että sain tämmöisen. Että oli hienoa, että he huomioi sillä tavalla. Ja on ollut tosi ihanaa sitten muutenkin, että jotenkin kaikki on sujunut niin kuin leikki heidän kanssaan. Että kyllä se vaatii sen, että me huomataan, kaikki on yhtä arvokkaita. Me tarvitaan kaikkia sillä työyhteisössä, että silloin omatkin hommat sujuu paremmin, kun sä otat huomioon toiset. Olisiko jollakin muulla nyt? Kuka viittasi muuten? Sä viittasit. Pia. Tässä on tämmöinen tunneälytut. Sulla on se siinä. Joo, kiva. Tää? Joo, mä haluaisin vaan jakaa yhden ihanan kohtaamisen, joka mulla oli kerran mun opiskelijaryhmän kanssa. Mä opetan Aallossa englantia ja viestintää. Ja enkunopethan on tietenkin tottunut käyttämään sitä punakynäänsä.
Ja kerran kun mä luin sitten yhden opiskelijaryhmän papereita, niin mua alkoi jotenkin ärsyttää se, että taas mä kaivelen täältä näitä virheitä, niin mä teinkin sitten niin, että mä alleviivasin ja ympyröin sieltä ja huomioin sellaisia ratkaisuja ja näkökohtia, jotka oli mun mielestä hirveän onnistuneita. Ja sitten kun mä seuraavan päivänä palautin ne paperit niille opiskelijoille, niin mä en sanonutkaan niille, että mä olin nyt tällä kertaa huomioinut sieltä näitä hyviä asioita. Ja kun ne sai ne paperinsa, niin sinne laskeutui sellainen hiljaisuus, ja ne oli ihan huulipyöreinä, että ne ei ymmärtänyt tietenkään, että mitä niissä oli ollut väärää niiden teksteissä. Ja sitten joku niistä uskaltautui kysymään, että mä en ymmärrä, mikä tässä oli nyt virhe, niin mä sitten sanoin, että tällä kertaa mä halusinkin huomioida siitä niitä vahvuuksia ja positiivisia asioita, niin siellä oli sitten yksi nainen, joka kärsi lukihäiriöstä, ja se rupesi itkemään ja se sanoi, että se on koko elämänsä joutunut katsomaan näitä punakynällä merkittyjä papereita, mutta että tämän kokemuksen jälkeen niin se pystyy jättämään ne kaikki taakseen ja muistaa vaan, että miten hyviäkin asioita se osaa tuottaa. Aika ihana esimerkki. Onko vielä jollakin joku tarina? Nämä on aivan ihania tämmöiset just, että kootaan yhteen. Ole hyvä. Moi, Irina Kallainen Kauppakorkeakoulusta. Mulla oli edellisessä työyhteisössä semmoinen, että meillä aina niin kuin kerran vuodessa oli jaossa semmoinen kultainen tonttulakki. Ja se jaettiin aina semmoiselle henkilölle, joka on jotenkin niin kuin ollut tosi mukava tai positiivinen tai piristänyt sitä työympäristöä. Ja itse asiassa mä sain sen kerran. Ja siinä oli, sitten mä sain tuommoisen kehystetyn kirjoitelma ja siinä lukee, että Irina välittää aidosti työkavereistaan ja osaa näyttää myös sen. Se oli niin kuin kauhean kiva. Ja sitten ensi vuonna tai sitä seuraavana vuonna sen sai toinen henkilö ja kaikkea. Niin se oli tosi hyvä systeemi, että ihmiset sai oikeasti niin kuin miettiä ja näyttää, että he välittää toisistaan. Se oli tosi kannustava. Joo. Mun mielestä semmoisia kultaisia tonttulakkeja saa olla melkein jokaisessa työyhteisössä. Mä panin heti ylös, että kultainen tonttulakki, niin, että niin. ihana idea tuokin. Monta muuta varmasti löytyy myös tämmöistä, että just kaikkea mitä voisi panna jakoon sitten, niin ne on tosi tärkeitä tämmöiset kannustukset. Älkää kuinka halpoja keinoja ne on työpaikalla. Ne on sitä aineetonta palkitsemista itse asiassa, jota niin kaivataan. Että kun rahaahan meillä niukasti tietenkin on, kaikkihan sen tietää, mutta ainakin äänihuulia voi liikuttaa. Ja tämmöisiä kivoja pieniä juttuja. Et kyllä mun mielestä sekin on aika ihana, kun mä muistan kerran hirvittävän kauan aikaa sitten, kun Esa Saarinen piti Nokian renkailla jonkun tilaisuuden, niin satuin olemaan läsnä sitten, kun me tehtiin yhteistyötä heidän kanssaan. Hänellä oli sitten tämä tämmöinen, että jonkun upeudet, tietenkin se puhui Pipsan upeuksista, että kuinka se oli korttiin laittanut Pipsan upeudet. Ja mä sitten mietin, että tuopa on hyvä konsti kyllä. Että itse niin kuin laitoin sitten mun miehen, että mä oon oltu nyt 40 vuotta yhdessä, ylikin joo. Ja sitten silloin vähemmän aikaa, mutta kumminkin niin mä aloin miettiä, että Jussin upeudet. Ja eikä nämä kauheasti pohdit, mitä mä kirjoitan tähän. Ja no sitten alkoi löytyä kauheasti, tuli pitkä lista. Mä en voinut antaa sille sitä, kun mä ajattelin, että enköhän mä voi. Että herranen aika, mitä se nyt ajattelee? Että mistä se oli tulossakaan, kun se tuommoisia täällä pohtii. Mutta sitten tuli syntymäpäivä ja mä sain sen tuikattua sen kortin niin kuin keittiön pöydälle. Ja mä kurkkaan sieltä ovesta, kun se aamulla lukee sitten siellä. Se oli pikku lahja ja sitten oli Jussin upeudet. Ja kyllä kyynel vierähti silmäkulmasta oikeasti. Että kuinka, vaikka tämmöinen pitkäaikainen niin kuin parisuhdekin, niin kuinka sitäkin voi joskus elvyttää. Taikka sitten semmoinen, että jos teillä on vaikkapa työkaveri, joka on sairastunut, niin on otettu käyttöön, me on otettu käyttöön. Just nyt jouduttiin käyttämään valitettavasti sitä, että lähetettiin semmoinen, että tämä ja tämän upeudet, että miksi se on meille niin tärkeä työkaveri, niin lähetettiin kortti sitten, kun hänen vauvansa sairastui vakavasti. Just teki sen vauvan puoli vuotta sitten. Niin
Niin, että mietin, että miten me voitaisiin häntä tukea, kun tuntui niin hirveän kohtuuttomalta ja epäoikeudenmukaiselta se tilanne. Että jotakin me voidaan tehdä työkavereina ja otettiin tämä Saarisen Esan konsti käyttöön. Että sitä voi ihan hyvin panna kiertoon, niin kuin hänkin sanoi, että pankaa kiertoon ja jakoon. Että mä oon aika monta kertaa sitä nyt käyttänyt. Pitäisi muuten sillekin laittaa viestiä, että mä oon käyttänyt sitä. Että joskus 20 vuotta sitten se siitä puhuu. Sitä sen täytyy olla, koska mä olin Saariosissa silloin työssä ja mä olin 90-98 Saariosissa. Oho, no joo, tämmöisiä. Mutta tuossa nyt tuo toinen juttu, piti perunakin kuvata. En voinut mitään, kun tuli tuomaallinen pottu mulle tuolta maasta tänä kesänä. Mutta mikä siinä nyt sitten oikeasti on? Naapurin pikku Luukaksen kanssa löydettiin samanlainen peruna tuossa joku hetki sitten keväällä, kun käännettiin maata, niin Luukas ilahtui ihan suunnattomasti, kun näki tuon sydänperunan. Otti sen käteensä ja tuommoisen samanlaisen perunan ja kauheata vauhtia juoksi isänsä luo naapurit. Isä, me löydettiin Marja-Liisan kanssa sydänperuna. Isä otti sen käteen ja sanoi, että no siinähän on vaan 2 yhteen kasvanutta perunaa. Ja miten me se nähdään? Ja miten me nähdään esimerkiksi työkaveri? Että tämähän on riippuu hirveästi näkökulmakysymys. Nähdäänkö me hänessä hyvää vai nähdäänkö me jotakin huonoa? Niin tämähän on näistä silmälaseista kiinni. Nyt mulla on kyllä aika tuhraset lasit jo tähän aikaan päivästä. Mutta onko niinku plussaa vai miinusta? Minkälaiset on meidän taittovirheet? Niin sitähän tämä on. Että just tämmöinen työyhteisötaitoisuus edellyttää sitä, että me nähdään ihmisissä hyviä asioita. Ja oikeasti, jos me tätä kokonaistyöhyvinvointia katsotaan, niin mä nyt sanon sitten muutaman sanan sen. Mä en niin tästä rakennepääomasta sen enempää, koska se ei ole tämän päivän teema, mutta että mitä tämä niin vertikaalinen sosiaalinen, eli tämä niin ylössuuntainen, ylös-alassuuntainen, niin minkälaista olisi hyvä johtaminen, minkälaisia olisivat hyvän työyhteisön jäsenen taidot, ja myös tästä pikkasen, että miten minun itseni pitäisi vahvistaa itseäni, että minä voisin niin kuin saada näitä asioita rullaamaan. Niin tähän nyt sitten tätä näkökulmaa toisin lisää. Ja voitaisiin aloittaa tästä näin. Mä olin oikein vaikuttunut silloin. Se on harmi, että toi Retret meni konkurssiin. Kun silloin toissa kesänä vielä, kun se oli, niin siellä oli tämäkin työ. Eli siellä oli 10 täytettyä metsäjänistä, jotka piti toisiaan käpälistä kiinni. Ja tämä nimi oli Ei ole vielä liian myöhäistä. Ja jollain tavalla tämä mulle symboloi kyllä niin kuin hyvin pitkälti semmoista niin kuin yhteisöllisyyden voimaa. Sitä, että kuinka tärkeää, miksikö katse työyhteisötaitoihin? Siksi, että yhteisöllisyys on voimaa. Sosiaalinen pääoma vähentää sairastamisen riskiä, masennuksen ilmenemisen riskiä. Mutta se ikään kuin kantaa eteenpäin myöskin aikana, jolloin on sekava maailma, epävarma, ja se aikahan on aina. Et eihän se nykyään ole koskaan tasainen eikä hyvä tämä maailmantilanne. Ja niin kuin oikeastaan tämä juontaa jo juurensa siitä, kun tämä tämmöinen yhteisöllisyys, niin jos ajattelee omaa kotikylää, mähän olen kotoisin Vaalankunnan Veneheitosta, joka on tuolla Oulun ja Kajaanin välillä se Veneheiton kylä, niin mulla oli tilaisuus käydä juhlapuhetta pitämässä toukokuussa siellä kyläkoulussa. Siellä on ainoa kyläkoulu, joka on Vaalassa. Kun mä lähdin sieltä 70-luvulla opiskelemaan Tampereen yliopistoon, se oli 8000 asukasta. Nyt siellä on 3000 asukasta Vaalassa. Yksi kyläkoulu on Veneheiton kyläkoulu, josta Veneheitosta on kirveheitto helvettiä. Koska sanotaan, että siellä Seppä takoi kerran epäkelvon kirveen ja se heitti pirun lampeen, niin siitä tuli sitten tämä sanontakin. Ja se on aika niin kuin, silloin kun mä lähdin sieltä, niin oli aika ankeeta. Pajua kasvoi pellot ja pantiin pakettiin ja lapset lähti maailmalle opiskelemaan eikä tullut ikinä takaisin, kun ei siellä ollut työtä. Meidän vanhemmat kuolivat sinne aika nopeasti. Sairastuivat ja kuolivat. Siellä ei ollut mitään, niin kuin ne sanoivat, siellä oli vain yksi tie, jota pitää samaa tietä palata, maantietä. Ja jotenkin se oli niin kuin se toivottomuus, käsin kosketeltavaa, kun ne vertaili kaikkia kuninkaallisten vaatteita, telkkari, pikku Eeva ja meidän äitikin, niin katsovat telkkaria kerran, että kuinka ne ihanissa vaatteissa tuolla telekkarissa nuo kuninkaalliset kulkee ja me vaan täällä ryysyissä kuletaan. Että niiltä katosi semmoinen toivo.
Mutta tällä hetkellä veneheitto. Siellä oli vertifestivaalit. Siellä on ollut nyt 6 kesänä ehkä 5-6 kertaa vertifestivaalit. Eli mun pikkuserkun Navetavintti on oopperanäyttämönä. Ja siellä on valtakunnan tähtiä on niin kuin laulamassa. Ja sitten siellä on semmoinen kanttori, joka Sotkamossa, joka on mun koulukaveri, niin se on säveltänyt aina niitä oopperoita. Ja nyt se oli Ida Aspi Elämästä ooppera. Ja kyläläisistä 30 hengen kuoro laulaa siellä, ylisillä sitten ooppera. Että siellä oli niin kuin mieletön drive päällä veneheitossa. Ja kaiken lisäksi siellä on kuulemma MTK:n tarkastaja sanonut, että parhaat pellot Pohjanmaalta ja upeimmat isot navetat, että siellä on elpynyt se maanviljelys. Siis kylä elää. Miksikö se elää? Siellä on yhteisö. He tukee toinen toisiaan. Ja se on nimenomaan se voima, jolla ne on päässyt eteenpäin nytten. Oli ihana käydä siellä koulussakin, voi hyvänen aika, kun 200 ihmistä ahtautuu juhlasaliin, semmoiseen voimistelusaliin, jossa on kaikki puolapuut siinä ympärillä ja ihan pienessä tilassa. Hiki valuu ihan kauheasti, että melkein meni lunastukseen se puserokin, mikä mulla oli, kun mä olin niin hiessäni siellä, kun minä puhuin heidän eessänsä. Oli niin kuuma, kun oli niin paljon ihmisiä ja niin ihana tunnelma. Ja kaikki alkoi muistelemaan koulua ja lapsuusaikaa ja kaikkea. Mutta tämä samahan on juuri tulee meille jokaisessa työyhteisössä mahdollista tämä sama. Että kun me vaan oivallettaisiin ja itse kukin voi lähteä vaikuttamaan. Ei meidän tarvitse odottaa rehtoria tai ylintä johtajaa tai tämän tyyppistä asiaa siihen. Toki ihanaa, kun hekin ovat esimerkkinä, mutta me itsekin voidaan tehdä. Meillä on ollut tämmöinen vuorovaikutteisen johtajuuden tutkimus nyt 3 paikassa, lähinnä sairaala- ja putkifirmassa. Ja me ollaan aika paljon siitä niin kuin koottu, minkälaista on hyvä johtaminen ja mitä ihmiset toivovat ja mitkä on tärkeimpiä työuran jatkamisen keinoja ja miten eri sukupolvia pitäisi johtaa. Niin kaikista tärkein asia, työyhteisön hyvä ilmapiiri, nousee esille tästä, että se on se voimavara, jonka kautta niin kuin johtaminenkin jää toiseksi siinä, että se ilmapiiri on semmoinen oleellinen tekijä ihan selkeästi. Ja sen jälkeen tulevat kaikki nämä muut seikat, mitä täällä on, mielekkäät työtehtävät ja työyhteisön kehittäminen työntekijää palkitsevaksi ja näin edespäin. Ja työturvallisuus tuolla ihan alimpana, että ne alkaa olemaan kunnossa. Siitäkin tämä tietenkin kertoo myös, että on osa asioista, jotka on kunnossa. 84% näistä niin kuin piti sitä tärkeänä, tätä ilmapiiriä. Ja sitten tässä tulee niin kuin tämä, että no tässä nyt on ihan tämmöinen nyanssi, mä vaan sen takia otin, että ikääntyneiden henkilöiden toiveissa, minkälaisia johtamistoiveita on, niin näytti siltä, että tuo 41-50-vuotiaalla niin oli hyvin tärkeällä siellä tämä sosiaalinen pääoma, eli yhteisöllisyys, johtaminen ja työyhteisön toimivuus siinä. Mutta myös sitten oli tämmöinen valtuuttava johtamistapa, ja me käytettiin semmoista leader member exchangea, eli tämmöistä vastavuoroisen johtamisen taustateoriaa tässä näin, niin tämä vuorovaikutuksen laatu oli hirveän tärkeä tekijä. Mutta sitten niin kuin yli 50-vuotiailla niillä ei ollut enää mitään merkitystä, vaan nimenomaan se, että työn organisoinnilla ja että he sai arvostusta oli se merkitys siellä. Eli mä kokoisin yhteenvedon tuohon noin, että alle 30-vuotiaat koki, että se oli liian pomottavaa se johtaminen, liian vanha-aikaista, että he toivoivat semmoista raikkaampaa johtamista. He toivovat jopa sitä, että tulisi uusi sukupolvi remmiin, niin tapahtui sitä kautta semmoinen ihme. Ja heillä oli hirveästi omia toivomuksiaan, kun he tulivat sinne työyhteisöön. Että muistan eräs työhön rekrytoija sanoi, että kun hän CV tietenkin työhönottohaastattelussa haluaa, niin yksi alle 30 sanoi hänelle, että hän haluaa sinunkin CV nähdäksensä itsellensä, että mihin työyhteisöön hän on tulossa. Että niin kuin tämmöinen ihan erilainen aktiivisuus mun mielestä taputtaa joku musta aivan hyvä. Koska just tässähän se, että pitäähän sun tietää, mihin sä oot tulossa. Mutta meidän ikäinen kääkkä, kuulkaa, niin kysyisikö tuommoista, kun tulee rekrytointihaastattelu? Ei varmaan, annapa sinä se CVsi mulle. Et me ollaan niin nöyriä ja kilttejä, että mehän niin kuin kaikki. No en minä ole kiltti, mutta mä niin kuin kuvittelen, että meihän kuuluu tähän kuvaan, ettei meidän saa näin aktiivinen olla. Mutta meihän pitäisi olla, ottaa selvää ynnä muuta. No sitten tässä ihan selkeästi keski-ikäiset korosti tätä yhteistä keskustelua ja vaikutusmahdollisuuksia ja tietenkin kehittymismahdollisuuksia.
ja yli 50-vuotiaat tämmöistä huomiointia ja arvostusta, että heilläkin vielä kulkee päässä, niin kuin kulkee. Uusin aivotutkimushan kertoo, että meillä on ollut täysin vääriä käsityksiä itsestä näistä aivoista, että ne kuolee koko aika, on hermosolut. Että kun nyt on päästy kuvaamaan entistä tarkemmin aivoja, niin on havaittu, että minkälaista samanlaista järkyttävää solukatoa ei tapahdukaan, kun me ollaan luullut tähän mennessä. Eli ikäihmisetkin oppii, 70-vuotiaat oppii, 60-vuotiaat oppii. Et suurimmat esteet on meidän asenteissa ja kulttuurissa. Kun me sanotaan itsellemme, että kyllä sun pääs on ihan tyhjä, et sä enää mitään opi, niin et sä opikaan. Et se on itseään toteuttava ennuste. Eli on kiinnostavaa tämäkin, että kaiken ikäiset ovat arvokkaita työyhteisössä, jolloin me niin kuin saadaan toinen toisiltamme uusinta tietoa nuoremmilta. Vanhemmilla tulee sellaista niin sanottua viisautta, kristalloisoitunutta viisautta ja niin kuin ikään kuin tämmöistä, että pystyy ratkomaan isompia asioita helpommin kuin taas nuoret, joilla puuttuu se elämän kokemus kuitenkin. Eli tähän toimivuus ja yhteisöllisyys kannustaa nimenomaan tähän jatkamiseen. Ja tämä sosiaalinen pääoma sinällänsä, niin Tuula Oksanen, joka on tästä tehnyt myös tutkimusta, niin nousee esille tämä nimenomaan, kuinka paljon se vaikuttaa meidän terveyteenkin. Mutta vastavuoroisuus, luottamus, yhteisölliset arvot ja normit, aktiivinen toiminta yhteiseksi hyväksi tässä nousee esille. Eli siinä on sekä johtamiseen, tämä on kuntakymppitutkimuksista, että siinä on 8 kysymystä, 3 niistä esimiestyöhön, eli esimiehen reiluus, oikeudenmukaisuus, ystävällisyys ja sitten ideoimme yhdessä, jaamme tietoa, otamme kaikki mukaan. Siis just tämmöistä näin liittyy tähän niin kuin tavallaan siihen niin kuin horisontaaliseen työyhteisöä koskeviin kysymyksiin. Eli sillä on valtavan suuri merkitys tällä yhteisöllisyydellä sitten niin kuin työyhteisöissä. Että se vaikuttaa. Ja se mitä me mulla oli tässä ne kysymykset, mutta en mä nyt enempää. Näette, että näillä kysymyksillä on testattu. Ne on tässä materiaalissa, voitte tutkia, jos olette kiinnostuneita. Mutta sitten toinen asia, mikä mulla nousee esille, tämä, että kun meillä on nyt ollut tämän Aallon kanssa tämä yhteistyöprojekti, meillä lokakuun loppuun mennessä tehdään loppuraporttia, nyt sittenkin on kirjoitettu sitä, niin meillä on ollut tässä tämmöinen niin kuin tunneälylähestymistapa, että mikä merkitys oikeasti on sitten sillä, että täällä tunneälyllä niin kuin tässä vuorovaikutuksessa ja just siinä, että me pystytään ikään kuin ottamaan käyttöön nämä työyhteisötaidot, itse kukin puhumisen taidot, millä tavalla me saadaan dialogia syntymään aikaiseksi. Niin meillä on ollut siinä sitten, että me ollaan täältä saatu niin kuin laboratorio, kun meillä ei ole mitään laboratoriota, mutta täällä on ollut niin kuin laboratorio, jossa me on sitten saatu niin kuin aivosähkökäyrät, myönteisyyttä mitataan poski- ja silmänlihasympärysaktiviteetilla, hikianturi, sydänsyke. Nämä emineet on ollut päällä esimiehellä, 50 esimiehellä, kun he on käynyt haasteellisen keskustelun alaisensa kanssa tai työntekijänsä kanssa. Ja me ollaan niin kuin havainnoitu sitten, että kuinka paljon on sitä viestintäajasta semmoista, että he saa kontaktin siihen työntekijäänsä. Niin arvatkaapa paljonko. 30 minuuttia he keskustelevat, he on ensinnä treenannut niin, että ne poistuu niiden laitteiden merkitys ja näin edespäin. Niin paljonko oli keskustelusta semmoista, että niin kuin he sai kontaktin? Prosentuaalisesti. Arvuuttelkaa. Mä oon puhunut niin kauan aikaa, 10:03 jo, että mä välillä teitäkin rassaan vähän. Arvauksia. 10%. Mm-hmm. 5. Joo, kyllä menee. Kuitenkin tässä ryhmässä, kun tämä ei ollut tietyn ammattikunnan ryhmä, edellisessä ryhmässä oli 6% todella, mutta tässä oli kuitenkin 16, kun tässä oli vähän eri alueilta näitä ihmisiä. Joissakin ammattiryhmissä saattaa oikeasti olla, että on todella 6%, niin kuin tässä esitutkimuksessa oli, mutta 77% tästä keskustelusta oli hyvää päivää kirvesvartta keskustelua, jolla ei saanut kontaktia työntekijään. Et se oli sitä niin kuin semmoista niin kuin täytepuhetta. Ja 16% oli sitä aikaa, jolloin syntyi kontakti. Ja me ollaan tehty sitten esimiehelle tämmöinen oppimisympäristö, että esimies on voinut nähdä sitten itsensä siitä videolta, että paljonko mulla on hymiössä sitten myönteistä, neutraalia ja kielteistä.
Ja on voinut niin kuin oppia, me on tehty heille tehtäviä, että miten he voisivat lisätä tätä tunneälytaitoansa, keksi tapoja kehua ihmisiäsi, uusia tapoja ja katso, tervehtivätkö kaikki toisiansa siellä työpaikalla. Ihan tämmöisiä yksinkertaisia tehtäviä me on kehitelty sinne, että jotta he niin kuin, etsikää työstä tähtihetkiä, aloittakaa kokous tähtihetkellä. Yksi tuotekehityspäällikkö erästä firmasta sanoi, että tähtihetkiä, palautetilaisuus toukokuussa, tähtihetkiä, hei haloo. Me kyllä ajateltiin, että kaikkein joutavaa jenkkihömpötystä teiltäkin tulee, mutta pakkohan meidän, kun me ollaan tutkimushankkeeseen tultu ja me maksetaan siitä, niin pakkohan meidän oli ottaa se käyttöön, se tähtihetki. Ja siitä tuli heille aivan huippujuttu. He sanoivat, että he saa ihan hirveästi uusia ideoita aikaiseksi ja he on ottanut sen käyttöön, että he aloittaa aina sen tuotekehityspalaverin tähtihetkellä. Eli heidät pakotettiin ottaa tämä käyttöön ja he ottivat ja ihan hyvä. Mutta eihän tähän minusta mitään niin kuin, nämä tulokset outoja ole. Että kyllähän tämä ihan niin kuin voi ajatella, että tämmöistähän tämä meidän viestintä on. Että hirveän harvoinhan me silleen niin kuin viestitään, että me oikein kontakti saadaan toiseen. Kyllähän me koko aika vaan ajatella, että mitä minä nyt tuohon sanoisin. Ja mitä vastaan minä sanoisin tuohon. Ja kun koko ajan miettii, kun toinen jotakin suutansa aukoo, niin minä jo mietin vastaiskua. Onko se sitä perinteistä viestintää? Että just tässä pitäisi niin kuin opetella sitä, että miten me niin kuin opittaisiin löytämään se kontakti ja näin edespäin. Tuolla nyt näyttää sillä, että meillä on ollut kyllä aika niin kuin niukkoja tuloksia ollaan saatu aikaan. Että ei ole tapahtunut, kun me otettiin sitten työhyvinvoinnin mittarit ja sosiaalisen pääoman mittarit ja psykologisen pääoman testit tehtiin esimiehille ja paljon muuta. Niin katsottiin, tapahtuiko kehitystä. Mutta näistä 47, jotka noin 50 oli, niin 50% teki niitä tehtäviä. Että hirveän vähän se oli sitä aktiviteettia. Me ei osattu sitä ehkä riittävästi. Mutta ehkä se on sitten seuraavan homman että pitää sitten niin jotenkin osata motivoida käyttämään myös niitä tehtäviä ja kehittyyn sitten. Tai jotenkin se jäi meillä huonommalle nyt selkeästi tässä näin. Mutta just tässä niin tämä suhdehan on tämmöinen, että me ollaan aika neutraaleja ja me pidetään asiantuntijuutena neutraaliutta esimerkiksi. Että meidän ei saa olla hirveän niin kuin semmoinen ystävällisen näköinen. Et kun pidetään luentoakin, niin jos sä haluat olla uskottava, niin ensinnäkin tummemmat vaatteet päälle ja vähempi hymyä, niin silloin sä onnistut paremmin. Ehkä. Mutta eihän silleen voi olla. Se siinä on se ongelma. Mutta onneksi tässä on näin, että jos me ajatellaan näitä työyhteisötaitoja, muuten Merja Fischer väitteli täältä Aalto-yliopistosta 2012 helmikuussa positiivisen ilmapiirin merkityksestä asiakastyytyväisyyteen. Ja siinä tuli ilmi niin kuin hirveän hyviä tuloksia siinä mielessä. Tosiaankin Merja on tulossa tänne luennoimaan. Ne tulokset olivat sellaiset, että nimenomaan nämä myönteiset tunteet siirtyvät asiakkaisiin. Että jos on tämä asiakaspalvelija, insinööri hyvällä mielellä, niin myös se asiakaskokemus on hyvin laadukkaampi. Ja että tunteet siirtyvät myös puhelimitse ihmisestä toiseen. Eli sillä on merkitystä myös niillä tunteilla, just sillä myönteisyydellä siinä mielessä on merkitystä. Et tulkaa kuuntelemaan, koska se on tosi kiinnostavaa se Merjan tutkimusaihe kaiken kaikkiaan. Aika niin kuin semmoinen uraa uurtavakin. 5. päiväkö se oli? Joo. Mä muistan, että 5. marraskuuta, joo. 5. marraskuuta. Mutta miten me tarvitaan sitten, että meillä syntyy tämmöinen dialoginen, vuorovaikutteinen yhteys, että me pystytään sitä suutamme avaamaan, niin me tarvitaan luottamusta. Eli että me voitaisiin luottaa toinen toisiimme. Mä tein semmoisen perusasioista pienen ihmisen kuntajohtamistutkimuksen tuossa, semmoisen minitutkimuksen. Toki se tuli sivumääräisesti ihan kauheasti tavaraa, tuli yli 200 sivua luettavaa ykkösrivin välillä, kun mä kaikille luottamushenkilöille 7 kunta-alan järjestön ihmisille laitoin 3 kysymystä, että minkälaiseen hyvään johtamiseen ne on törmänneet, minkälaista huonoa johtamista he on kohdannut ja jos ihme olisi tapahtunut, niin missä se näkyisi. Niin se keskeisin ongelma oli se luottamattomuus minusta.
Eli jos me ajatellaan, mitä tarvittaisiin esimiestyössä, niin on luottamusta enempi ihmisiin, että ihmiset tekevät ja hoitavat osansa. Että se niin kuin oli se tärkeä piirre siinä. Että sitä luottamattomuuden niin kuin esimerkkiä oli semmoinenkin, että keskussairaala, jonka piirin johtajana oli ollut prosessi-insinööri koulutukselta, sekin mainittiin siinä palautteessa, että, joka pyrki sitten vaikuttamaan siihen, miten kirurgi suoritti polvileikkausta. Että se ei luottanut siihen, miten se kirurgi suorittaa polvileikkausta. Niin se minusta esimerkkinä oli aika hurja. Että eikö me oikeasti luoteta toisiimme? Eikö esimiehet luota siihen, mitä työntekijät tekee? Me tarvitaan rakenteita, että meillä on mahdollisuuksia siihen vaihtoon, että me pystytään keskustelemaan, että me saadaan tietoa, että meillä on foorumeita. Me tarvitaan sitä, että me osataan, koska jos osaaminen puuttuu, niin eihän me pystytä sitten niin kuin ikään kuin kommunikoimaan keskenään, kun me koko ajan ajatellaan, että jos me joudutaan toista paikkaamaan, niin ei se ole kivaa. Avoimuus on sitä, että annetaan tietoa eikä pantata, ei käytetä sitä. Tämä on minusta yliopistomaailmassa aika tärkeä kohta, että mehän niin kuin hirveästi pantataan tietoa. Ja me aika paljon riidellään sitä, että miten artikkeleissa nimet on ja kenen nimet on ja kenen nimet ei ole. Ja hirveästi loukkaannutaan, kun joku väkisellä tulee, vaikka ei ole tehnytkään mitään ja haluaa nimeensä ja näin edespäin. Että meillä on niin kuin kauhean tämmöinen niin kuin tähän kulttuuriin kuuluvia juttuja tästä näin, että joka niin kuin sitä luottamusta rassaa. No, ei luvata semmoista, mitä me ei voida pitää. Ja sitten se, että meillähän on kaikilla samat tarkoitusperät, että eihän me täällä olla niin kuin, eikö meillä olisi kuitenkin se yhteinen visio tässä näin, mitä varten me ollaan täällä yliopistolla. Että ei pidetä ketuhäntää kainalossa. Niin tästähän se syntyy tämä luottamus toisiin. Ja itse kukin tämän luottamuksen eteen voi tehdä aika paljon työtä. Että mitkä on ne konstit sitten tähän luottamuksen lisäämiseen, niin se tietysti on se, että me tullaan tähän niin kuin kello 15.20 tullaan niin kuin tähän pääteemaan, että mitä on ne työyhteisötaidot ja miten niitä voidaan edistää. No johtamisella ainakin niin kuin voidaan edistää sillä tavalla, kun tässä oli tutkittu sitä, että minkälaisella johtamisella niin kuin voidaan työyhteisötaitoisuutta kasvattaa. Niin ihan selkeästi on näin, että se vuorovaikutteisuus siinä on tärkeällä siellä, oikeudenmukainen kohtelu, joka synnyttää luottamusta. Ja se vaatii tavallaan sen, että työntekijöille annetaan päätöksenteon mahdollisuutta ja vaikuttamisen mahdollisuutta. Eli ne kytkeytyy toisiinsa, että hyvä johtajuus synnyttää hyviä työyhteisötaitoja. Synnyttääkö päinvastoin hyvät työyhteisötaidot hyvää johtajuutta, niin senkin uskon. Koska sehän on kahden kimppa. Ja asiantuntijaorganisaatiossa se muodostuu siitä kimpasta. Ei se voi olla yhden ihmisen ominaisuus. Vaan se on se kokonaisuus sitten jollain tavalla, joka vaikuttaa tähän. Eli jollain tavalla tämä, jos me katsotaan tätä, että mitä se ekana se johtajuuden lista olisi. Tämä tuli just tuosta pienistä asioista suuriin ihmeisiin tutkimusraportista, joka löytyy muuten meidän sivulta, mutta myös Kaksin sivuilla on runsaasti materiaalia, niin nämä johtamisen piirteet, mitkä näyttää lisäävän sitä luottamusta ja työyhteisötaitoisuutta, on se nimenomaan, että esimies ikään kuin turvaa ne resurssit, antaa sananvaltaa, on myönteinen, huolehtii siis optimismin, toiveikkuuden lietsomisesta. Tämä on uusi näillä listoilla. Ehkä aito johtaja, jos authentic leadership nostaa sitä esille, mutta aika harvassa johtamisen teoriassa edes sitä millään tavalla nostetaan esille. Innostaminen, kannustaminen, kehu, palaute, mutta myös tietenkin rakentavasti näistä negatiivisista asioista. Läsnäolotietoisuus, oikeudenmukaisuus, jämäkkyys. Ei esimieheltä odoteta sitä, että se on pelkästään ystävällinen, vaan että se on jämäkäkin joskus ja ratkoo niitä ongelmia oikeasti. Ja huolehtii työntekijöidensä hyvinvoinnista. Työturvallisuuslain mukaan esimiehen velvoite on pitää huolta siitä, että työpaikalla ei kiusata eikä rasituta psyykkisesti eikä fyysisesti liikaa. Että se on aika haasteellinen tehtävä. Esimiehen pitäisi tietää teidän psyykkinen kuormittuneisuutenne, että te ette liikaa kuormitu lain mukaan.
Ja eikä sitä varmaan voi välttämättä aina tietää, ellei joku kerro sitä tälle esimiehelle. Ja just tämä vuorovaikutteisuus on tässä tärkeää myöskin. Mutta mitä on sitten se työyhteisötaitoisuus, joka on niin kuin kaikkien ikään kuin tehtävänä tai pitäisi kaikkien osata, niin mitenkä te koitte, mitä teidän mielestä liittyy sanaan työyhteisötaitoisuus, niin onko teillä jotakin etukäteisajatuksia, mitä se olisi? Kun tuolla äsken tuli tuo reiluus, kohteliaisuus, tämän tyyppiset asiat. Mitä teidän mielestä ovat ne työyhteisötaidot, joilla syntyy luottamusta työyhteisössä toinen toisiin? Avoimuus, kyllä. Olla avoimia. Uskallusta kyllä tarvitaan, koska jos joutuu jonkun arankin asian ottaa esille, niin sekin olisi hyvä tehdä. Nykyään varmaan sitä sopeuttaa työympäristön nopeasti. Joo. Silloin ettei turhia hierarkioita ylläpidetä silloin, jos niitä ei tarvitse. Kyllä. Ei ole semmoisia portaikkoja siellä. Niin, tai semmoisia, että toi on akateeminen, toi on professori, toi on sitten, toi on sitä, toi on tätä, toi on näin vaan, että se on. On. Tuo on hirveän tärkeää. Vaikka paljon hoitoalan kanssa työtä, niin siellä just tämä lääkäri, hoitaja, sihteeri, laitoshuoltaja. Siis kaikki tämä on hirveän tärkeää, että kaikilla on oma rooli. Kaikki on tärkeitä, että syntyy hyvää työn tulosta. Tuo oli hyvä, mitä sä kerroit, ei hierarkioita, just tässä mielessä. Mitä muuta? Rohkeus muuttua asioihin. Myöskin ei vaan itseään koskevia, vaan auttaa toisia ja sillä tavalla, että uskaltaa niin kuin tarttua. Joo. Mutta sitten semmoinen aktiivisuus, että ei oleteta, että jotkut hoitaa sitä yhteisössä, että siellä hommat muutenkin, vaan että saa niin oman panoksensa, että uskaltaa avata suusta ja osallistua aktiivisesti siihen yhteisöön. Kyllä, aktiivisuus ehdoton on just tässä näin. Teillä on tosi hyviä nämä. Tehän tiedätte jo. Mitä te täällä istutte? Mitä on työyhteisötaidot? Vaan se hyvä saada vahvistusta niihin asioihin. Jos mä ihan niin kuin teoreettisesti, mä niin kuin pikkasen kun ollaan yliopistossa, niin mä vähän tätä historiaa tuohon avasin nyt sitten, että kansainvälisestihän se OCB:stä puhutaan. Mä kerran yhteen konferenssiin valmistelin OCB:stä luentoa ja mä menin vessaan sitten, kuulkaa siellä ja mä pyyhin käteeni, tai pesin käteeni ja pyyhin ja paperin heitin sen roskakorin ja yhtäkkiä se pomppasi pois roskakorista. No ei siinä mitään. Minä menin sitten, kumarruin sinne lattialle ja nostan sen omaan. Mä huomasin, että hirveän moni muukin on heittänyt roskakoriin ohitte. Ja panin sen tänne näin. Niin mä yhtäkkiä siellä lattialla hoksasin, että hei Marja-Liisa, mitä se OCB sanoisi tästä? Että kai sun täytyy nuo muutkin nostaa tuolta, kuin pelkästään se oma. Ja niin minä sitten nostin ne ja se oli aika saastainen muutenkin se vessa ja meiltä on viety kaikki piiloon noi siivousvehkeet, ei voinut edes siivota sitä vessaa. Niin mä soitin sitten siistijälle, että hei, olisiko kiva, kun tulisit vähän tänne, kun meillä alkaa asiakastilaisuus ja WC on aika kehnossa kunnossa, että huolehdin niin kuin tavallaan siitä. Että se on vähän yli jotakin semmoista, että mä huolehdin muistakin kuin vain itsestäni. Että mä olisin vaan nostanut sen paperitollukan ja mennyt kiltisti jatkamaan sitä esitelmäni valamistamista toisena vaihtoehtona siinä. Että pidetään silmät auki. Että huolehditaan, ne on pikkuasioita, joista meidän niin kuin pitää huolehtia. Eli tässä on just tämä tämmöinen niin kuin reiluus, mutta ei pelkästään olla passiivisia, vaan olla aktiivisia. Että just tämä aktiivisuus nousee, minkä nostit esille tässä näin, että olla aktiivisia. Että tehdään siis tavallaan enempi kuin mitä normaalisti tehdä. Ylitetään niitä velvollisuuksia. Ja tämähän on monenlaista vastuullisuutta, että yksilötason, ryhmätason ja koko organisaatiotasolla, että miten me toimitaan yhteen. Että se voidaan nähdä aika monesta näkövinkkelistä. Ja tosiaankin erityisesti Soili Keskinen, hän on proffa tuolla, hän on Raumalla Turun yliopistossa, niin puhuu alaistaidosta. Hänkin on nyt pikkasen kääntänyt tuon nimikkeen nyt toisenlaiseksi, mutta että hänen tutkimuksessaan hän lähti kuntapuolelta niin kuin velvollisuutena huolehtia tästä työpaikan viihtyvyydestä ja resurssien järkevästä käytöstä ja yhteistyöstä työkavereiden kanssa.
Mutta kyllähän se niin on, että kyllähän sitä itsekin saa ihan erilaista palvelua esimerkiksi, jos sä itse niin oot jollain tavalla semmoinen kiva ja osaat ottaa puheeksi. Ja jos asiakkaana oot vaikka jossakin firmassa, niin se hyödyttää sua itseäsi ehdottomasti. Kun mun muistuu mieleen semmoinen autotarina, kun autosta oli palannut lamppu ja miehen kanssa sitten mennään Tampereen suuntaan ajetamaan, että käydäänpä tuolla huoltoliikkeessä Hervannassa, että lamppu tarvitsisi vaihtaa, kun ei kannata vaihtaa itse, kun ne menee kuitenkin rikki, mitä itse vaihtaa, kun se on niin pieni se lieriö sitikassa. Ja, no mies sanoi, että ei sinne voi mennä, kello on 4:45. Mä että huolehin puhumisesta, jätän sinut etupihalle. Ja menin sitten sinne ja siellä seisoo se mies asentajasta siellä kassakoneen takana, ja kun minä astun sisään, niin se katsoo kelloa. Ja minä sanoin, että voi kuule, voisit sä vielä vaihtaa yhden lampun? No kellohan on 4:50, hän sanoi. Että niin kuule, mutta tarvitsisi tulla yöllä Hesasta, että kauhean tylsää pimeällä lampulla tulla. Anna tänne se avaimen sitten. Ja minä otti sen avaimen ja no joo, minä niin istahan sinne oottelemaan. Mä ajattelin, että no minäpä jään tänne niin ootteleen. Mä olin siinä keinonahkasohvalla ja yhtäkkiä mä näen, kuulkaa, pölyn imurin siinä. Ja otan sen imurin, ja kun siellä oli niin hirveän likainen se lattia, niin minä aloin imuroimaan, ja minä imuroin sitten siellä, ja menisin tampata kynnysmatonkin, kun se oli niin roskainen, mutta sain sillä imurilla tampattua sen sitten, ja varmaan vartin imuroin, ei miestä kuulunut ollenkaan, ja no sitten mä laskin sen alas sen imurin, ja sitten sehän tulee sieltä ja sanoo, että no niin, no tässä on avain, että sinulle on vaihdettu lamppu, ja sinulle on imuroitu, minä sanoin. Se hämmästyi aivan suunnattomasti. No en minä voi ottaa sulta edes hintaa. Se sanoi, no sitten se otti lampun hinnan, mutta ei työstä hintaa. Ja sen jälkeen on kuulkaa saanut niin hyvää palvelua sieltä. Ja mieskin, vaikka se kyllä sanoi, että missä sinä viivyit. Niin mä sanoin, että minä imuroin siellä. Voi ei, että minä ilkeä mennäkään sinne enää, hän sanoi. No mutta ei, kyllä se nimi tuli tutuksi. Eikä milloin tahansa menee auto rikki, niin voi soittaa. Aina saa neuvoja, aina saa ne hinauttaa ja muuta sinne, jos tarvii, koska ne kyllä muistaa. Eikä se multa ollut pois, että mä imuroin siellä. Että just tämä tämmöinen kaksisuuntaisuushan tarvitaan tähän myöskin, ettei ole vain yhden suuntaista se, että vaan joku on ystävällinen toiselle, vaan että niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Mä oon saanut se. Kerro, ehdottomasti, ihana. Minulla on aika paljon asiakaspalvelualalla, tai siis olen edelleenkin vielä Aalto-yritystossakin, mutta ensin perinteisesti face-asiakaspalvelussa ja myöskin puhelimessa. Mulla oli yksi sellainen tilanne, asiakas soitti erittäin, mulla ei ole hirveän kantavainen. Asiakas soitti siis erittäin tuottuneena eräästä asiasta ja hän huusi täyttä kurkkua sinne puhelimeen, varmasti naama punaisena. Pystyn hyvin kuvittelemaan, minkä näköinen hän oli. Ja mä sitten hänelle rauhallisesti sanoin, että kerro, että mikä on nyt vialla ja miten mä voin sua auttaa. Ja hän jatkoi sitten sitä reklamaation esittämistä. Ja mä en missään vaiheessa itse sitten kiihtynyt, vaan mä kuuntelin rauhallisesti ja annoin hänen puhua. En keskeyttänyt häntä kertaakaan. Ja sitten ruvettiin yhdessä etsimään ratkaisua tähän asiaan. Ja mä kerroin hänelle eri vaihtoehdot ja mä sanon, että tämä tilanne on täysin korjattavissa, että mitään peruuttamatonta ei ole vielä tapahtunut. Ja esitin ratkaisuni siihen. Ja sen jälkeen se äänensävy muuttui ihan täysin. Yhtäkkiä hän rupesi puhumaan mulle ystävällisemmin. Ja hän oli erittäin ystävällinen koko sen loppupuhelun ajan. Ja sitten hän vielä kiitteli minua, että me löydettiin oikeasti tosi hyvä ratkaisu. Ja kiitos siitä, että kuuntelit niin kuin minua. Ja hän niin kuin lauhtui saman tien, vaikka hän sen puhelun alussa, hän oli ihan kuin raivohärkä. Niin mä huomasin siinä, että kun mä en itse lähtenyt mukaan siihen hänen raivoonsa, niin hän itsekin sitten niin kuin huomasi sen, että miten hän käyttäytyi vähän typerästi ja pyysi sitten anteeksi ja se ystävällisyys niin kuin tarttui häneen ja hän oli oikein tyytyväinen sen puhelun jälkeen tähän ratkaisuun, mikä me yhdessä löydettiin. Kiitos. Ystävällisyydestä puheen ollen huomasin, että multa loppui mehu. Kiitoksia. Ei, mutta näin se on, että sä niinku tavallaan peesosit siinä sitten, että sä et mennyt mukaan siihen negatiiviseen. Joo.
tunteeseen, vaan sä aloit hakea, niin kun hän ensin sai purettua, hienoa hän sai purettua, sä aloit hakea ratkaisuja. Eli sä olet ratkaisukeskeinen. Sä olet tehnyt sen näkökulman vaihdoksen, mitä tässä nyt peräänkuulutetaan. Ja sitä kautta sait tommosen aikaan, että hän rauhoittui. Ja näin se aina on, että just asiakaspalvelutilanteessa niin ei niillä ole sua vastaan, jos sulla on semmoinen tilanne, vaan se voi olla, että hän on jotenkin kiihtynyt ja saanut ehkä huonoa palvelua ja näin edespäin. Että se täytyy aina muistaa, että osaisi sitten lähteä hakemaan sitä, mitä sinä toivot, mitä sinä ehdotat. Niin tämähän on se keino, millä me saadaan yhteys toiseen. Tosi kiva esimerkki. Nämä on just hyviä nämä esimerkit, nämä konkretisoi tämän kokonaisuuden. Tässä tulee nyt jos tässä on hirveä lista, nyt kun mä äsken näytin esimiehen listaa, että mitä kaikki esimiehen hyvät ominaisuudet olisi, niin vastaavasti tässä on niin kuin työntekijän puolelta tätä, että mitä se voisi olla. Niin onhan tuo kauhean pitkä tuo lista, että perustehtävän tekeminen, no sitä vartenhan työssä ollaan, että tehdään perustehtävä, reiluus, kohteliaisuus, tervehtiminen, kiittäminen, anteeksi pyyntäminen tarvittaessa, aktiivinen auttaminen, kiinnostuminen toisen työstä. Että me niin oltaisiin aidosti kiinnostuneita, mitä sulla on meneillään nyt, kertoisitko mulle? Eihän me tunneta aina toisiamme välttämättä. Yhteistyön tekeminen ja kysytään, jos ei tiedetä, jos huhut kiertää, niin otetaan selvää, onko niissä perää niissä huhuissa, koska eihän niissä aina ole perää. Palautteellisuus ja voi myös pyytää palautetta. Et ei tarvitse aina niin kuin ajatella, että no ei se taaskaan antanut mulle palautetta. Voi mennä kysymään, että hei, anna mulle palautetta. Esimiehen luokse voi mennä, että hei kuule, mä haluan, että sä arvioit mua, että mä haluan tietää, missä mulla on kehittämisen paikat, että miten mun työni on mennyt muuten. Niin voisi mennä semmonenkin yllätys joskus tekemään. Että että minä haluan palautetta, koska mä tarvin sitä kehittyäkseni. Just mielipiteilmaisu. Ehkä myös se myönteisen ilmapiirin vartioiminen, että siinäkin meillä saattaa olla tekemistä, että ei niihin juorupuheisiin eikä semmoisiin mennä mukaan, eikä kuunnella niitä. Että jotenkin sekin on vastuullisuutta, että hei, että minä en nyt ihan oikeasti halua kuulla tuota. Että eikö puhuta jostakin muusta, tai yrittää kääntää se puhe sitten joksikin toiseksi. Koska tässähän niin kuin on, jos me ajatellaan sitä työpaikkakiusaamisen määrää, mikä meillä on, niin kyllähän niitä hirveästi sitä kiusaamisia oikeasti tapahtuu. Ja ehkä tässä nyt muutama konsti sitten vielä siihen, että mitä me oikeasti voitaisiin tehdä. Niin kiinnittää huomiota siihen vuorovaikutuksen positiivisuuteen ensinnäkin, eli niin kuin työpaikan tasolla, että miettii, minkälaista puhetta meidän käytävillä kuuluu, koska se vaikuttaa omaankin jaksamiseen se puheen sävy. Onko siellä sitä negatiivista höpötystä vai myönteistä höpötystä siellä käytävillä? Ja yrittää sitten jollain tavalla siihen vaikuttaa. No sitten voi opetella näitä työyhteisötaitoja. Teille kaikille yksi tehtävä tälle päivälle, että antakaapa tänään palaute jollekin ventovieraalle, jostakin joku hyvä palaute. Kehukaa jotakin ventovierasta. Niin se on aika kiva harjoitella sillä ventovieraalla. Helpompi sitten kehua sitä tuttua, kun on ensin ventovieraan kanssa treenannut. Ja miksi ei voisi ajatella, että voisi treenata jotakin toivomuksen esittämistä tai semmoista, minkä haluaisi korjatakin semmoisen asian. No jokaisen työn arvostusta monta kertaa sanonut. Myös se, että ehkä voisi niin kuin joskus pohtia sitäkin, että mikä meillä on hyvin työssä. Et porukalla, kun me sokeudutaan helposti, jos me ollaan siinä työpaikassa pitkään. Et meillä on paljon etuja, joita ei muilla ole. Mä kuulin juuri eilen tuolla juhlissa tuon työturvallisuus, tai 40-vuotisjuhlissa kuulin, kuinka esimerkiksi just STM, mun yksi entinen tiimin jäsen, opiskeli tässä välissä ja hän sai työpaikan sieltä sitten. Niin hän kertoi, että kuinka tarkkaa heillä on, että niin kuin kellokortin käyttö. Hän tekee ylitarkastajan tehtäviä siellä, niin esimerkiksi ruokatauon puoli tuntia, niin se pitää olla minuutille, niin ei saa olla ylittä. Ja ne aina ruokatunnillekin leimaavat sen puolen tunnin ruokatauolle sen kellokortin. Ja aamulla kello 8 on sopivaa olla työpaikalla. Mä sanoin, eikö teillä ole liukuvaa työaikaa? On, mutta 8 se alkaa, että pitää olla työssä silloin. Mä ajattelen, että vielä tänä päivänä voi olla näin tiukkaa. Ajatelkaa meillä yliopistossa. No en minä tiedä, millaista teillä on, mutta ei meillä tuommoista ole kuitenkaan. Että kyllä meillä niin on tiettyjä vapauksia ja väljyyksiä kuitenkin olemassa, että voidaan itse niin vähän terveellä järjellä toimia ja käyttää tervettä järkeä. Että sillä lailla. Ja ehkä pelisäännötkin voisi olla. Teillä on varhaisen puheeksi ottamisen pelisäännöt varmasti olemassa, eikö Anne? Joo.
Ja niiden kauttahan voi ajatella, että pystytään myös kiusaamisen tai tämmöiseen tarttumaan, jos semmoista ilmenee, että koetaan, että on kiusaamista jossakin. Koska sehän on aika hankalaa se kiusaaminen. Mutta tässä on yksi pikku esimerkki vielä tästä, näin konkreettinen esimerkki omasta. Me muutettiin yliopistokampuksella ja me jätti auto jäi tonne puolelle. Tuossa on tylsä teollisuuskatu, Sumelluksen katu. Mä kuljin aina sitten yliopistolle tuota katua myöten ja yksi ihana parveke. Viime syksynä oikein. Mä en voi olla noin kaunis parveke, että työkavereiden kanssa kuljin sitä lounaalta kerran ohitte ja sitten hirveästi kehuin, että kukahan tuolla mahtaa asua tuolla asunnossa, kun noin ihanat kukat vielä marraskuun alussakin oli. No seuraavana päivänä minä tulin yliopistolta päin ja kävelen tästä alta ja mua tulee vastaan tuolta semmoinen pyörää taluttava mies, kauppahallin myyjä. Mä ajattelin, että minäpä tervehin häntä. Että on nähnyt hänet monta kertaa siellä hallissa. On ostanutkin jotakin elintarvikkeita häneltä ja sanoi, no moro! Hän katsoo minua merkitsevästi silmiin ja sanoo, minä siellä asun. Hänen ikkunansa oli ollut auki, kun mä kuljin työkavereiden kanssa sitä alta. Ja hän oli kuullut, kun mä kehuin sitä hänen parvekettaan. Ja arvatkaa, oliko hän mielessään. Hän sitten kertoi mulle salaisuutena, että pelargonioita pitää kuivuudella kiduttaa keväällä miltei kuoliaaksi. Sen jälkeen napsasta nuput pois ja kastella kunnolla, niin ne kukkii aivan mielettömästi marraskuuhun asti. Ja arvatkaa, onko meillä nyt komiat pelargoniat parvekkeella. Ilmaiset neuvotkin sai. Eli kyllä tässä tämä just on hirveän tärkeää, että me pannaan kiertämään hyviä asioita. Että se ei ole koskaan itseltä pois, vaan ne tulee moninkertaisena takaisin niin kuin tässäkin oikeasti itselle. Että ihanaa, että kehui häntä. Että kyllähän meillä ihan oikeasti on ongelmiakin monesti, mutta tässä on tämmöinen päiväkodin ohjeet, toi Porin poliisipäällikkö lähetti mulle tämän, sanoo, tämä on heidän seinällänsä, he soveltaa tätä. Ja näin yksinkertaisia ne asiat oikeasti ovat. Eli tervehtiminen, eikä se haittaa vaikka tervehtii samaa 2 kertaan päivässä. Mulle sattuu monesti niin, kun mä en välttämättä tiedä, että mä oon jo tervehtinyt. Niin haittaako tuo yhtään mitään? Ei. Sitten just tämä, että pelataan reilua peliä ja ihan pikkujuttuja, siivotaan omat sotkut. Tuossa pitäisi olla toisinpäin, tuo pese kätesi ja vedä vessa. Opi jotain joka päivä, kivaa, tee. Kun lähdet ulos maailmaan, pidä toista käistä kiinni ja tajua ihme. No aika ihania nämä pelisäännöt loppuviimeksi. Että olisi kiva, kun olisi tämmöisiä pelisääntöjä meillä olemassa, joilla me tehdään yhteistyötä. No, sitten näistä ongelmista vielä tietysti, kun sanoin, että ongelmiakin on, niin just tämmöinen tilanne niin kuin esimerkiksi juuri yliopistossa, että meillä on hirveästi erilaisia uudistuksia, nyt on myllerryksiä ollut täällä näin ja muuta, niin nehän edesauttaa, että helposti syntyy tätä, että näitä työyhteisötaitoja tulee ongelmia huolimatta siitä, että vaikka kuinka puhuttaisiin toisillemme, jos on epäselvää tehtäväkuvissa, jos on tavoitteissa epäselvää. Ja pitää tunteetkin ottaa huomioon tässä niin kuin muutostilanteissa, että miltä ihmisistä tuntuu, että nekin saattaa aiheuttaa ongelmia. Viestinnän puute voi olla, erilaiset toimintatavat, kirjoittamattomat säännöt, sitten voi olla ikä- ja sukupolvieroja. Juuri mulle perjantai-iltana soitti eräs rouva, tuntematon numero, vastasin kuitenkin. Hänelle oli tullut semmoinen nuorempi esimies, sairaalamiljöössä hän teki työtä ja sanoi, että hän kokee itsensä kiusatuksen, oli vanhempi itse ja kertoi sitä tarinaa. Minä en tiedä, oliko kiusattu vai eikö. Hänen tarinansa kertoi, että oli kiusattu, mutta se kiusaamisen juttu tuli siitä ikäeroista. Ja hän hirveästi pelkäsi. Hän oli ollut kuukauden jo sairauslomalla. Työterveyslääkäri oli passittanut kuukauden sairauslomalle. Ja seuraavalla viikolla hän oli menossa työterveyslääkärin luokse, joka oli kirjoittamassa taas uutta kuukautta. Että haloo, että ettekö te voi oikeasti puhua? Että ottakaa se työterveyslääkäri, se esimies, joka sinun mielestä kohtelee huonosti sinua,
Eittämättä niiden tarinoiden valossa oli aika karmeita, mitä se oli kokenut, mutta oliko se totta, minä en tiedä. Ja sitten vaikka joku henkilöstöhallinnosta tai joku, ota sinäkin vaikka joku työsuojelupäällikkö mukaan siihen keskusteluun, että koe tukee. Ja keskustelkaa se asia, että mitä se tehdä. Että paljon järkevämpää kuin se, että panee sairauslomalle, miten sieltä palataan takaisin työhön. Ei millään, ei mitään ole tapahtunut. Että mieluummin silleen, että otetaan puheeksi, otetaan esille. Kateuskilpailutilanteet ynnä muut, uhkatöiden jatkumisesta, kas kummaa, sitäkin on tänä päivänä aika paljon. Aletaan YT-neuvotteluja kohta käymään varmaan yliopistoissakin, että ei ole palkkarahoja maksaa ja käydäänkin varmaan jo. Niin totta kai se aiheuttaa semmoista selviytymistaistelua siellä, jolloin niin kuin syntyy näitä ongelmia. Mutta niin kuin toivoisi sitä, että niissäkin tilanteissa otettaisiin puheeksi, huolehdittaisiin toisistamme, koska just tämmöinen tilanne, että kun tämäkin on taas sitä retretistä, kun siellä oli tämmöinen, toi näykkään tässä kovin hyvin, toi mötikkä, tuo oli hirveä mötikkä, tuommoinen teräsmötikkä putoamassa tämmöisen täytetyn vuohen päälle ja sen taideteoksen nimi oli Syntipukki. Ja on kauheita olla se syntipukki tuolla taakan alla. Että siinä mielessä niin kuin tämä, että huolehditaan toisistamme, niin on oleellisen tärkeää. Ja milläkö tavalla me voidaan ottaa puheeksi, niin muutama sana siitä nyt vielä. Eli stressitutkijat sanoo, että meillä on monenlaisia tapoja selvitä ongelmatilanteista. Ja erittäin niin kuin tehdään jotain muuta, siis touhutaan, siirretään tarkkaavaisuus pois siitä, lähdetään lenkille. Mä aika usein sovellan, jos on ongelma, niin mä lähden lenkille. Niin silloin se ongelmamerkitys pienenee. B. Mä yritän miettiä mun taittovirhettä, tulkitteeko mä oikein sen asian. Onko mulla tarpeeksi tietoa siitä asiasta? Onko näin, että mä oon liian nopeasti vetänyt herneen nenääni? Eli se on niin kuin se toinen. Mutta paras keino on se, että nostetaan kissa pöydälle. Koska ongelmat ei koskaan sillä ratkee, että ne pannaan maton alle. Vaan meidän täytyy niille tehdä jotakin, keskustella ne. Me luullaan, että me pannaan maton alle, niin hetken päästä ne purskahtaa entistä isompina esille. Ja entistä enemmän tulee vaurioita, kun aletaan huutaa ja karjuun toisillemme. Että sillä tavalla niin kun että mahdollisimman varhaisessa vaiheessa otetaan ongelma esille, niin me voidaan siihen vaikuttaa sitten vielä. Ja vielä tämmöinen juttu, että mitenkä me otetaan esille se puheeksi. Niin tässä ehkä tämmöinen ratkaisukeskeisyys. Miehen kanssa viestintää. Helposti tulee just tämä samanlainen tila, että hei, että sä oot niin toivottoman kärsimätön, että miksi sä kuuntele mua loppuun, että mulla on sulle asiaa. Että sun isäskin oli ihan samanlainen, se aina niin kuin panet tuon painavan sanan väliin, että ei me pystytä keskustelemaan keskenämme, kun sä aina teet noin. Eli just tämä panee tilanteen jumiin, että sinä se oot aina semmoinen ja tämmöinen, sinussa on se vika ja sun isäskin oli samanlainen. Eli vielä se syntipukki sieltä takaa löytyy siihen käyttäytymiseen. Et sen sijaan, että lähdettäisiin hakemaan voimavaroja, mitä sinä toivot minulta? Miten me tämä asia ratkaistaisiin? Olisiko sulla ehdotusta? Kiitos kun kuuntelet minua. Ei anneta sitä negatiivista palautetta perjantaina 3:15, kun alkaa kuukauden kesäloma, vaan oikeasti otetaan aikaa sille keskustelulle, onko sopiva hetki ja näin edespäin. Niin siinä ehkä niitä pelisääntöjä. Onko teille tuttua tämmöinen palautteen anto? Tätä varmaan voi niin kuin enemmänkin voisi treenata ja harjoitella. Tästä löytyy paljon teoksiakin kyllä tästä näin. Mutta kello on nyt 3:15 ja me ei petty edes taukoa. Mä ihmettelen, että olette niin jaksaneet. Niin mä alan miettiä yhteenvetoa. Mä ehkä jätän nyt ton henkilökohtaiset voimavarat ja oma itsen kunnossa oleminen vähemmälle, koska meillä ei ole aikaa. Mutta ehkä tässä nyt, jos mä yhteenvetoa tekisin tästä näin, niin jos ajatellaan työyhteisötaitoja, niin nehän on avain siihen, että meidän yhteisö voisi toimia ja meidän hyvinvointikin jollain tavalla pelittää. Mutta ehkä mä tämän voisin ottaa tästä itsen kunnossa olemisesta muutaman perusasian vielä ennen kuin sitä yhteenvetoa tekisin. Eli että just tämmöinen, me voidaan itse tuntoamme lisätä, oppia
mä oon 61-vuotias nytten. Et siis en mikään ihan nuori tyttö enää, vaikka mä oon omasta mielestäni kauhean nuori. Ja silleen, että en mä mikään vanhaksi tunne itseäni. Sehän riippuu siitä, minkälainen on oma kuva itsestä. Mutta niin kyllä mä tiedän mun puutteeni ja mulla on koko aika semmoisia ihania asioita, joita mä haluaisin oppia vielä. Että mun impulsiivisuus mulla on semmoinen, mä oon kauhean impulsiivinen, että mä hirveän nopeasti niin kun saatan suuttuakin. Ja kaikille esineillekin mä saatan suuttua. Ja tämmöistä, että koko aika me voidaan vähän arvioida itseä, koska sitä kautta me niin kun, jos ei itse pysty näkemään peilistä, minkälainen on, niin voisi myös niin kaveri kertoa sulle, että sillä palautteella me saadaan itsestämme tietoa, eikö vaan? Että joku kertoo sulle niitä sokeita pisteitä. Että se olisi tärkeää, että peilattaisiin, ei pelkästään, että miltä itseltä näyttää täällä naama, mutta vaan, että mitä kavereista näyttää se. Että saataisiin toisiltamme tietoa ja tukea. Mutta se vaatii tietysti sitä, että just tämä itseluottamuksen kasvattamista jollain tavalla myöskin, että me niinku ollaan oma auton ratissa, ettei pelkästään navigaattoriohjauksessa, mutta myös sitä, että lähettäisiin niitä myönteisiä asioita kirjaamaan ylös, tunnistamaan mikä on hyvin, koska semmoinen niinku rentous vaikuttaa meidän tulkintaan kuitenkin. Ja juuri esimerkiksi stressi. Niin stressi on semmoinen, että kun me ollaan stressaantuneina ja kireinä just linkussa, niin me ei jakseta kiinnittää huomiota siihen, miten me puhutaan toisillemme. Eli tunnistaisi itse sen pisteen, jolloin stressi menee negatiiviseen puolelle. Positiivinen stressi on hyvästä, negatiivinen stressi on pahasta. Ja negatiiviseksi se muuttuu aamuöisenä heräilynä, ärtyneisyytenä, että kaikki tuntuu avautuvalle ja hitaasti nuo koneetkin. Niin siinä on joku kohta, jossa niin kuin oikeasti voisi miettiä, että mitä tehdä. Ja terveellinen elämäntapa. No tuolla oli kaikkia ihania näyttelystä tuolla ulkona, että mitä kaikkea sen eteen voi tehdä, sitä mä vähempi tiedän. Mutta sitten vielä tämä palautumisen merkitys. Että stressiä kestää, jos pystyy aina välillä palautumaan. Palautuminen tarkoittaa sitä, että kivastakin työstä elvytään, tankataan voimavaroja, ei riitä pelkästään lomaa, mutta että viikoittain palautuu. Omat harrastukset on tärkeitä, luonto, siis tämmöiset seikat, jotka vaikuttaa siinä. Luonto elvyttää. Meillä on psykologian laitoksella palautumistutkija, joka sanoo, että 4-7 minuuttia luontoa, niin sydämen syke harvenee, verenpaine alkaa laskea, 20 minuutin jälkeen mieli alkaa kohentua, 40 minuutin jälkeen tarkkaavaisuus skarppaantuu, 2,5 tunnin jälkeen immuunivaste, eli sairauksien vastustuskyky kasvaa. Eli nämä on näitä tekijöitä, että joilla itse voi olla kunnossa. Olisiko teillä nyt jotakin kysyttävää ennen kuin mennään tähän työn iloon? Olepa hyvä. Niin sellaista vielä, että nyt kun me lähdetään täältä, niin käydäänkö vielä kertauksena läpi, mistä me saadaan näitä materiaaleja ja sitten niitä nettisivuja, mihin on koottu paljon tietoa, niin mistähän niitä tosiaan saa? Kerro Anne, mistä löytyy tämä materiaali. Mä nyt menen tuonne loppuun, niin mä näytän teille tuonne. Joo, mä laitan tämän materiaalin heti huomenna Insideen, niin sieltä löytyy vaikka samalta sivulta, missä oli tämä tiedotekin. Ja tässä on paljon enemmän materiaalia. Mä en ymmärrä, mä oon opettanut aika monta kymmentä vuotta, niin mä aina varaan liikaa tavaraa. Ja mä huomaan, että pitäisi karsia tätä, koska mulla on nytkin tässä aivan liikaa oli materiaalia, mutta se ei varmaan haittaa teitä. Esimerkiksi tämä kirjainen, just mikä on kiertänyt siellä yhteisöllisyydellä menestykseen, tämä löytyy netistä. Aika paljon lisätavaraa on Työn ilo-kirjassa. Ja näissä kaikissa materiaaleissa, jotka sieltä netistä löytyy, aika paljon on tuolla www.utafi.jkk/synergos, niin sieltä löytyy paljon tavaraa myöskin. Hyvä kysymys oli tuo ja hyvä havainto. Olisiko jotakin muuta nyt tässä näin, mitä niin kuin toivomusta, oivallusta, ehdotusta, mitä on jäänyt käteen näistä työyhteisötaidoista? Mitä itse kukin voisi tehdä, jotta työyhteisötaidot kasvaisivat? Ainakin ensimmäisenä, no olepa hyvä. Niin, tavallaan, koska tämä on niin tärkeä asia, niin haluan vielä vahvistusta, eli vaikka psykologit on tavallaan lisästyneet sen, että esimerkiksi pystyvän persoonallisuuden piirre, niin tässähän on läpikantavana ajatuksena se, että kuka tahansa voi oppia
tällaista toiveikkuutta ja positiivisempaa käytöstä. Ja se on se, mitä kautta meistä jokainen voi paremmin siellä työpaikalla. Eli tämä oppimisen näkökulma on varmaan se mikä sullakin on tässä pohjalla, se kantava ajatus. Ettei meidän tarvitse alistua sille, että tällainen mä oon, ottakaa tai jättäkää. Se nimenomaan on totta. Toit pian hyvän asian esille. Juuri tämä psykologinen pääoma, mitä meillä nyt on näitä tutkimuksia, niin se on opittavissa. Tuo Luthans, joka on käsitteen isä, kävi Suomessa helmikuussa. Ja siitä nappasin noita prosenttilukuja tähän ihan varmemmaksi vakuudeksi. Eli vaikka itse en välttämättä usko aina prosentteihin, mutta että hän sanoi, että 50% perimä ja kasvatus, 10% olosuhteet, 40% omissa käsissä, että me voidaan oppia. Ja siihen me ollaan yritetty just tuottaa opetusmateriaalia, että mitenkä voidaan oppia. Eli just näihin 4 ulottuvuuden niin kuin lisäämiseksi niin ollaan niin kuin rakennettu juuri näille osatyökykyisten kanssa materiaalia ja havaittu, että jos kerran joku semmoinen heikossa hapessa oleva masentunut ihminen, joka on ollut pitkään jo sairauslomalla, palaa takaisin työpaikallensa, niin miksikään ei sitten kaikki me. Että se on mahdollista, että tuo on tosi hyvä näkökulma, tämä opittavuus, että me voidaan oppia. Ole hyvä. Mä haluaisin vielä kuulla tältä porukalta lisää vinkkejä, koska me ollaan tehty meidän työporukalla sillä tavalla, että me ollaan järjestetty semmoisia pieniä kivoja juttuja täysin randomilla, ilman mitään sen kummempaa syytä. Esimerkiksi tuotu pullaa tai keksiä tai jäätelöä työpaikalle. Ensin porukka hämmästyi hirveästi. He kysyivät, että onko jollain synttäri. Me sanottiin, että ei ollenkaan, me vietetään vaan tiistaita. Ja sitten sen jälkeen siitä tuli tapa ja vähitellen koko porukka tuli siihen mukaan. Ja se on nimenomaan semmoista hyvin anonyymiä. Kukaan ei tiedä, kuka ne tekstit tuo sinne, jolloin kukaan ei jää kiitollisuuden vertaan myöskään. Toinen hyvä tapa on käydä poimimassa, kaivamassa metsästä puuntaimia ja pistää niitä ikkunalle, istuttaa puuntaimia sinne tai tuoda viherkasveja tai mitä sitten kukin keksii, mutta mä haluaisin kuulla lisää vinkkejä porukalta tähän, että mitä pientä kivaa jännää voit. Kertokaa vinkkejä. Ole hyvä. Mulla olisi semmoinen vinkki, mitä mä oon käyttänyt joskus opinsa entiseltä työkaverilta, eli kokoukset voi aloittaa, kun aika tavallisesti alkaa sillä, että voi tulla kiire ja koneet ei toimi ja on kasvaa vaikeaa ja muuta, niin aloitetaan sillä, että jokainen kirjoittaa, että mitä hyvää näet itsessäsi ja mitä hyvää näet muissa ja sitten annetaan ne laput kaikille. Eli jokainen kirjoittaa kaikista siellä olevista, kokouksissa olevista tällaisen lapun. Et tietenkin silloin, jos on 20 ihmistä, niin se on vähän liikaa, mutta tällaisessa pienemmässä kulmassa se onnistuu ja ihan hyvä. Loistava idea. Kerta kaikkiaan hyvä. Mitä muita? Tuo hyvän mielen laatikko, tuommoisia voisi myös perustaa. Tai joku hyvän mielen nettisivusto tai joku muu, mihin voisi panna positiivisia juoruja ihmisistä. Että se sitten oli hyvä. Se teki hienosti sen. Ja hei, katsokaapa tätä tutkimustietoa, että siinä on aikamoinen vinkki. Ja kaikkia tämmöisiä juttuja voisi tehdä sitten siellä. Eli löytyykö vielä jotakin? Hyvä. Se on vain yksi sananen. Keppijumppaa tai taukoliikuntaa yhdessä säännöllisesti. Se on semmoinen yhteisöllinen olo. Kyllä. Ja sitten oppii vähän tunteenkin toisia. Sitten toisaalta he rentoutuu, keho rentoutuu, tulee myönteisempi olo. Se rentous lisää sitä myönteisyyttä. Et silleen niin kuin tosi hyvä. Mä en haluaisi olla mikään ilonpilaaja tässä, mutta kaikki nämä ehdotukset, mitä täällä on sitten ollut, kaikki on hirveän hyviä. Mitä sä, Marja-Liisa, itse ajattelet siitä, että tämä tilaisuus oli avoin kaikille ja mä katson, että täällä on nyt noin 100 ihmistä, naisia. Täällä on tänään ehkä 1% meitä takaisin. Mitä sä ajattelet tästä? Mä ajattelen, että on tyypillinen tilaisuus. Tosi tyypillinen. Te, jotka olette tänne tulleet, ihanaa, kiitoksia siitä. Te ehkä hyödytte, mutta tämä moninkertaistuu tämä sanoma sillä, että te viette sinne työyhteisöihin sitä tietoa. Että yleensä on naiset mukana ja joku ihana mies täälläkin on uskaltautunut joukkoon. Kiitoksia siitä. Eli
Eli tämä on niin kuin tämä, onko vain naiset sitten kiinnostuneita hyvinvoinnistansa? Miehethän kuolevat pikemminkin, kun kiinnostuvat hyvinvoinnistaan. Eli kun Pekka Puustinen tutki stressin yhteyttä sukupuolista, että miten sukupuolet eroavat stressin ja sairastavuuden suhteen, niin tuli ilmi, että naisille stressillä, pitkäkestoisella stressillä ei ole samanlaista vaikutusta kuin miehille. Et miehet saavat sydänkohtauksen ja kuolevat. Eli siis hirveästi yleisempää on tämmöinen sydänkuolleisuus pitkäkestoisella stressinä miehillä kuin naisilla. Ja hän tutki tilannetta, että mistä se voi johtua. Niin siitä nimenomaan, että naiset jakavat keskenään enemmän näitä asioita kuin miehet. Ja miehet pitävät sisällänsä ja sairastuvat sitä kautta. Että ihanaa, kun on jokunen mies täällä oivalluksia saamassa, niin voi ajatella, että josko hyötyisi siitä. Mutta tämä on ihan tyypillistä ja sitä aina toivoisi. Mutta pikkuhiljaa mä oon huomannut, että kun sana leviää, niin myös miehetkin alkavat kiinnostua. Ja eri ammattiryhmät, koska monesti niin on näin, että kun esimerkiksi Akuutassa keskussairaalassa päivystyspoliklinikalla Tampereella meillä on ollut kehittämisprojekti, niin aikaisemmin on aina ajateltu, että lääkärit eivät, että ammattiryhmittäin vaihtelee, ketkä tulevat mukaan. Niin nyt on ollut valtavan kiva, kun myös lääkärit ovat osallistuneet työhyvinvoinnin kehittämiseen. Ne perusti semmoisen lataamon jopa, jossa ne niin kuin ovat keksineet uusia ideoita työhyvinvoinnin kehittämiseksi. Per kuukausi aina yksi teema. Ja 93% henkilökunnasta osallistui lataamatyöskentelyyn 5 kuukauden aikana, enkä ole ikinä nähnyt niin suurta harppausta työhyvinvoinnin kehittymisessä kuin siellä Akuutassa tämän 5 kuukauden aikana, kun me mitattiin ennen ja jälkeen lataamoita. Ne keksi itse tämmöisen sosiaalisen innovaation kuin lataamo. Se oli laturit auttaa sitten ideoinnissa ja kaikki kokoontuu aina sinne, kun sattuu olemaan aikaa ja fläppitauluja on joka puolella ja näin edespäin. Et se on merkityksellistä. Ja ehkä tärkeintä tietysti on se, että työ sujuu. Mutta että sitä työn sujuvuutta voi edistää juuri kaikilla konsteilla, vippaskonsteilla ja keinoilla. Mutta tietenkin jos on siinä ongelmia työn sujuvuudessa, niin siitä täytyy lähteä liikkeelle ekana. Että mitä me sille voidaan tehdä. Ja jos on ongelmia, niin otetaan ongelmat puheeksi. Ja joskus harvennushakku omassa päässä on tarpeellinen, niin kuin tuohon työnilon julistukseen on kirjoittanut. Eli se, että meillä on liikaa mönkijöitä päässä. Eli meillä on niin 100 asiaa päässä, että me ei niin kuin nähdä metsää puilta, me ei pystytä priorisoimaan ja se aiheuttaa meille sen, että me ei jakseta. Eli nähdäkseen on välillä pysähdyttävä ja sitä kautta sen pysähtymisen kautta voi sitten lähteä miettimään, mitä voisin tehdä, että hyvinvointi kasvaisi. Eli kysyä itseltänsä sitä, että mitä minä voisin tehdä, mitä me työyhteisönä voisimme tehdä, jotta meillä hyvinvointi kasvaisi, koska jos työyhteisö on tärkein lähde hyvinvoinnille näiden meidänkin tutkimusten mukaan ja monen muun tutkimuksen mukaan, niin silloin sitä pitäisi ideoida yhdessä siellä työpaikalla, että mitä sille asialle tehtäisiin. Et kun te olette nyt aktiivisia, jotka olette mukana, niin lähtekää sinne työpaikalle viemään sitä, että mitä me voisimme tehdä näille asioille, mikä meillä lisäisi työn iloa. Ja sitä kautta niin voisi tapahtua jotakin. Muuta. Kiitoksia aktiivisuudesta. Jokainen teistä voi tuoda valon pimeyteen. Viekää sitä valoa soihtua eteenpäin. Kehukaa ihmisiä. Pankaa positiivisia juoruja kiertämään. Ottakaa ongelmat puheeksi. Kiitos Marja-Liisa. Oikein ihanan positiivinen esitys.